No niin äijät, senkin pillun himoiset runkkarit. Nyt olis parasta kaljan lipitysviihdettä tarjolla. Nimittäin nyt sulla on mahdollisuus voittaa aitiolippu Leijonien MM-otteluun Tampereella, Turiterällä, Nokia-areenalla. Tepiteen seurassa. Osallistu kilpailuun sivustolla bonusetu.com/kiekko. Luo pelitili, tee talletus ja odota onnettaren yhteydenottoon. Ja me kaikki tiedetään, että kiekkomuijathan omistavat herkullisimmat piparit. Nämä piparit eivät valitettavasti kuulu kilpailuun, mutta hotellimajoitus Valkeakoskella, hotelli Valtikassa kuuluu. Ymmärrät varmaan, mitä ajan tällä takaa. Osallistu kilpailuun linkistä ja kannusta Suomi voittoon tsekkejä vastaan 24. päivä toukokuuta. Kaljaa, piparia, kiekkoa, eipä siitä tiistai enää yhtään paremmaksi muutu. Cheers. Alrighty, ready to go. Original cast episode number 17. Tänään meillä on Junnu, Levelin Junnu. Kutsuuko jengi muuten sun ihan vaan Junnuksi vai mikä on sun virallinen sellainen niin lempinimi, kutsumanimi? Mutta mua sanotaan Testoksi tai Testotimoksi. Onko se vaan Junnu? No yleensä mua sanotaan, ystävät sanoo mua silleen Nikoksi, mutta sitten nuo uudemmat ystävät, ne ehkä sanoo Junnuksi enemmän. Joo. Se on vähän riippuva. Elikkä nopea sellainen alkuesittely, kuka on Junnu kautta Niko, niin ootko sä niinku virallisesti omistaja vai yksi Levelin hallussa pitäjistä, millä nimikkeellä, onko siellä jotain no, tasoja? Miladin kanssa periaatteessa puoliksi omistaa Leveliä, että sillä tavalla se on. Ja tämä Leveli on mun mielestä ehkä tällä hetkellä Suomen kuumin somekanava konsepti. Te teette niin sellaista niin kuin, vittu, se teidän juttu on vaan niin kova. Sanotaan näin, että mä oon Testotimo, mutta mulle ei olisi munaa tehnyt teidän juttuja ja oikeasti. Mä tein kaikkea vitu tyhmää, mutta tohon musta ei välttämättä olisi. Niin kuin, että toi on niin semmoista rohkeita, mitä te teette, niin mä nostan ihan vitun paljon hattua ihan oikeasti, että ei ole hirveän monta ihmistä, jolla mä nostaisin tollain hattu niin sometuotannon perusteella. Et teillä on ihan vitun aito meininki. Tietysti siinä on mukana showta, niin kuin mullakin on, mutta mä nostan hattu. Eli ihmiset, Junnun tai ylipäätään Levelin somet näkyy tässä screenissä, joten pistäkää ne seurata, käykää kurkkaan, mitä sieltä löytyy. Mutta ennen kuin päästään tuohon koko Leveli-konseptiin, mä haluaisin vähän kysyä sulta, että mistä sä tavallaan tuut, mistä sä oot käynyt koulut, sun lapsuus, niin käydään sitä vähän läpi. Ihan vaan niin, että saadaan vähän kontekstia, että minkä ikäinen sä oot, mikä vuosimalli sä oot? Joo, mä oon 85, eli mä oon nyt... 85, oho. Joo. Mä kuvittelen, että me ollaan samaa ikäluokkaa, mä oon 93, mä luulen, että me ollaan jotain niin kuin... Joo, nuoret kasvot, hyvät geenit. Joo. Ja mistä päin sä oot kotosi? Lahdesta mä alun perin kotosi. Onko Lahti hyvä meistä? Vai onko se niin kuin... No on se kyllä aika alamäkeen mennyt, että täytyy myöntää, että siellä kun lakkautettiin toi niin kuin toi, mikä tää on tää, tai ainakin niin mä kuulin, toi ne poliisien valeostot sun muut, niin siellä myyvää niin kuin kamaa nykyään keskustan pääkadulla ja kaikkea ihan sairasta touhua. Niin kuin, että se on mennyt vähän villiksi se meininki ja baareissa vedetään kokainia aika avoimesti ja kaikkea. Joo, tällaisen kuvan mä oon vähän saanut Lahdesta, että se on aika tämmönen... rikolliskaupunki, niin sanotusti voisi sanoa, semmoinen, jos vertaa vaikka Porvoon, vittu puolet Suomen ruotsalaisia Battlefolk-meininkiä, niin se ei ole ihan sama konsepti. Mutta sä asut nykyään Helsingissä, eikö niin? Joo, kyllä nykyään asun Helsingissä. Helsinki tuntuu enemmän kodilta. No, tämä on isompi mestä, mutta ei tämäkään ole mikään iso mestä sillä, että jos sä ajattelet, että missä vaikka sä asut siellä päin, niin siellä on varmaan paljon isompia kunnon megakaupunkeja. Tämä on aika naurettavan kokoinen niin kuin maailman skaalalla sillä tavalla.
No ei Suomi isoa, mutta tuntuuko se kodilta? Tuntuuko Suomi sun mielestä sellaiselta, että se on sun paikkas? No joo, kyllä mä silleen ajattelen, että sit jos jo muuttaa muualle, niin pitää aloittaa kaikki taas alusta, että onko siinä sitten mitään järkeä. Että kyllä mä kun mä Roomassa... On siinä järkeä, mä sanon. Kyllä mä kun mä Roomassa olin, niin mä mietin, että vitsi, tää on kyllä siisti mesta, että ehkä tääkin olisi sellainen, että mihin voisi joskus muuttaa. Italia on hieno. Mä oon käynyt tosi paljon Italiassa. Italia on kyllä. Pohjoisessa enemmän tekee jotain bisneksiä, niin sit niinku, se on ihan hirveet mestaa. Tai sillä, että sitä ei ylläpidetä niin hyvin, mutta Roomassa on kaikki niin hyvin ylläpidetty, että mä olen tosi yllättynyt niinku, joo, siihen. No ja miten sun koko, sanotaan aika ennen leveliä, mitä sä teit? Mistä, mä haluan tietää vähän niinku sun taustaa. Mistä sä teit, millaista työtä, missä sä sait niinku ideoita, miten sä niinku, mitä oli ennen leveliä? No, miten kaukaa sä haluat lähteä? Työelämä. Me käytiin lapsuusat Lahdesta, okei, päästi sen yli. Sä joo, pääsen niin täyskäiseksi. Ammattikouluna on käynyt vaan sähkö- ja tietoliikennetekniikkaa, että en mä niin kuin mitään kouluun jos sillä tavalla käynyt. Joo. Käynyt, että enemmän oppinut sitten tuolla nuorena ulkona ja kavereilta ja treenien kautta. Kävin kuitenkin tainyrkkeilemaan melkein 2 vuosikymmentä, niin sitä kautta tutustui sitten kaikkiin niin kuin erilaisiin yhteiskuntaluokan ihmisiin, poliiseihin ja rikollisiin ja vaikka mihin. Et sitä kautta sitten sai myös sitä, niin kuin sitä niin kuin, miten se sanotaan, street smart. Niin, joo, katuviisautta sun muuta. Joo, että se oli niin kuin sitten... Se oli hyvä paikka oppia ja se opetti kamppailla, että opettaa myös nöyryyttä, että se on niin kuin, joo, että sä et ole niin ultra ehkä egoisti, sit kun sä saat nenää saada välillä. Joo, se on ihan hyvä saada välillä pataa, niin oppii olemaan ihan. Ja mulla on vähän itsellä sama, että mä oon tosi paljon tutustunut eri kaltaisiin ihmisiin, ihan poliiseista, juristeihin, lääkäreihin ja rikollisiin sun muita ja vaikka, jos mä oon vaikka friendi joku rikollisen kanssa, ei se musta välttämättä tee rikollista, jos mä kaveri poliisin kanssa, ei se tee muista lainkuulista kansalaista yhtä laillakaan. Niiltä on kaikilla saa erilaista perspektiiviä, ja se auttaa sua kehittymään ihan ihmisenä ja ymmärtämään muita ihmisiä tosi paljon. Joo, toi on, tossa mä oon ihan samaa mieltä. Monesti ihmiset ne niinku kauheksuu, tai sit ne ei halua olla missään tekemisissä, tai haluaisi ymmärtää vaikka, niinku, jos joku kuuluu johonkin vaikka tietynlaiseen, niinku ihan mihin vaan, vaikka jos joku on poliisi, niin joku vihaa hirveästi poliiseja. Ja sellaisia niin kuin, tosi tyhmä juttu on se, että jos joku on ihminen ollut vankilassa, se on tehnyt tyhmän asian, se on joutunut mennä istumaan sen kakun siitä omasta tyhmästä asiasta, ja se on hoitanut, se on maksanut sen laskun tavallaan, mikä siitä tuli. Ja ihmiset siis monesti on että älä ole tuon kaverita, mitä olisi vielä tuon aikaa, se on ollut vankilassakin, niin kuin, se on heti sellainen, että hei, entäs jos se on hyvä ihminen, entäs jos se tuomittiin väärästä asiasta, maksutko laskunsa, ootko sä mukaan itse ollut aina lainkuulijana kansalainen. Meidän tiedä, jos ajat tarpeeksi nopeasti ylinopeutta, niin sutkin laitetaan siitä jo linnaa. Tuohon moni ajan ylinopeuttakin tiedät sä, että se on hetki tosi koomista. Että esimerkiksi mä olin täällä just yhden elinkautisen, tai täällä on suomalainen kaveri, Toni Hakala niminen tyyppi, istui elinkautisena Brasiliassa justiinsa, ja kun mä muutaman kuvan laitoin johonkin someen, niin sitten sieltä tuli kaikennäköistä tyhmää, niin mä vaan mietin, että sä et todellakaan voi ymmärtää, millainen tämä ihminen on nykyään se, kun se on istunut 12 vuotta Brasiliassa elinkautisena. Se aika voi pikkuhiljaa muuttaa, että jos se teki joskus jotain tyhmää tai jotain historiaa sun muuta, se ei välttämättä tarkoita, että se on se sama ihminen enää. Tosi paljon leimataan. Mutta... Eli mä saan vähän käsitystä, että, sulla on, että kun sä teet tätä leveliä ja se on tosi, onko teillä jonkinnäköinen, mikä on semmoinen, mä en halua käyttää sanaa salaliittoteorikko, mutta mikä se teidän, niin kun, millä sanalla sä kuvailisit tuota konseptia, koska se on niin. No siis se, minkä takia mä rehellisesti lähdin tekemään tätä, otas mun vähän korjaan mikrofoni, oli se, että mä olin niin kuin ennen päiväduunissa, mä oon ollut niin kuin esimerkiksi alun perin maalaa jotain tietysti koulun seiniä, jotain tekee ihan paskaduuneja, mistä ei saa saman verran kuin sossusta rahaa. Ja sit korjaa sun mikki piuha, saa antaa vähän, käännä sitä vähän. Pikkusen vielä, jostain saa ottaa vähän. Mitä helppiä? No se, mä kuulen vaan oikealla korvalta hetkellä. Äsken kun sä säädit sitä, niin se, mä luulen, että se voi olla siinä mikissä kiinni.
Ei tässä pitäisi kyllä mitään olla. Ei mulla ainakaan näy täällä häiriöä täällä. Okei, se voi, se on ehkä mullakin, voihan se ehkä olla multa tulla. Okei, jatka vaan, mä korjaan sen myöhemmin sitten. Nyt se on hyvä, okei. Joo, niin sitten mä ajauduin vähän huonoihin, tai sä voitkaan sanoa sen miten haluut, että huonoihin tai hyviin piireihin. Nuorena sitten mä sain tietokoneen, mun oli sukulaisia, ketkä kuului sellaisiin piraattijengeihin ja sitten mä sain niiltä, opin vähän niiltä perustietokonekäyttöä ja vähän sellaista monimutkaisempaakin käyttöä. Ja sitten Amiksessa mä rupesin lukea sitä konekieltä, sitä assembleria. Eli siis se on se prosessorin kieli. Eli kun se, nyt vaikka kun tämä meidän ohjelma on tässä käynnissä, niin tämä pyörii sillä assembler-kielellä. Että se prosessori niinku, et se on niinku se kaikista puhtain kieli, mitä vaan prosessori ymmärtää. Sitten jos sä koodaat jotain, niin sä saatat koodata C++:lla tai jollain muulla, ja se käännetään sitä assembleriksi. Niin sitten mua niinku kiinnosti hirveästi, että miten mä pystyn vaikuttamaan tietokoneen sisällä asioihin, vaikka mua ärsytti, että tuli joku rekisteröintiruutu tai tuli, että laita CD-ROM asemaan. Ja mä halusin ymmärtää, että niinku, miten mä haluan helvettiä tuonne CD-ROM asemaan. Ja sitten mä rupesin sitä opettelee ja sitten mä päädyin sellaiselle kanaville tuonne niin kuin IRC:hen, kaikille underground-kanaville, missä on vitusti muit niin kuin crackereita. Ja sitten se on vähän sellainen oma maailma, semmoinen vähän niin kuin semmoinen salainen maailma. Sun on tosi vaikea päästä sinne sisään. Ja sitten mä rupesin niin kuin tekemään kaikkea laittomuuksia tietokoneen. Mä rupesin murtaa kopiosuojauksia sellaisille isoille jengeille. Ja sitten sitä kautta sä saat sitten tietysti pääsyn kaikkiin uusimpiin piraattipeleihin ja leffoihin ja kaikille sellaisille tosi isoille, sanotaan top-siteiksi, että ne pyöri tuolla vaikka Elisani jossain, no en mä nyt sano, että Suomessa niitä en kommentoi, mutta siihen aikaan, mutta siis, että sieltä sä saat, ne pyöri niinku tavallaan siinä verkon sivussa, että se ei se liikenne träkkäänny sinne, sitä pyöritti aina joku sen palvelinsalin pitäjä, ja siellä oli kaikki leffat ja pelit ja kaikki, mitä sä haluut, ja crackerina sä pystyt tavallaan pyytämään mitä vaan, koska se on tosi harvinaista, että joku jaksaa käydä ton prosessin läpi ja opetella murtaa suojauksia, ja sitten mä ryyppäsin vaan joskus 20-vuotiaana, tiedätkö, mä olin käynyt Intiaa amikseen, ja mä itse asiassa mursin yhden pelin kopiosuojauksen, kun mä ajoin autolla, mentiin autolla takaisin Intiin, niin mulla oli läppäri siellä takapenkillä, ja sitten mä kräkkäsin pelin sielläkin, niin että mä tein sitä silloin Intin aikaa myös, ja sitten mä sain sitä kautta duunia Ruotsista niiden friendien kautta, että mä niinku tavallaan jätin kaikki taakseni, koska mä vaan ryyppäsin kaikki mun rahat Lahdessa, vuokrarahat, vittu, mä olin koko ajan baarissa, ja siis kaikki meni. Ja mulla oli hirveä ulosotto, faija suuttu, kun mulla oli, meni puhelinosakekin, se oli mun nimellä, faija ajatteli, että se suojaa itsensä, että se joutuu ongelmiin. Se oli mun nimellä, ne otti sen pois, ja, tai ne siintä sitä rahaa ulosottoon. Ja mä menin sitten Ruotsiin duuniin niiden kaverien kautta sellaiseen verkkoturvallisuusfirmaan. Ja sitten siellä mä olin joku puoli vuotta, mutta sitten siellä loppui duunit. Mua vitutti olla muutenkin sieltä asua Tukholmassa, kun siellä piti olla aina puku päällä joka päivä. Se oli ihan tosi rasittavaa. Ja sielläkin mä treenasin tainyrkkeilyä sitten siellä Ruotsissa. Ja oota, pysäytetään hetkeksi aikaa. Mitä vuosiaikaa tämä oli? Ootas, mä katson mun LinkedInistä, niin mä osaan sanoa sulle tarkan vuoden. Sä oot parikymppi. Mä oon pariket jotain, ootas. Ootas LinkedIn, tosta jo minä ja sitten milloin mä olin 2008. Missä mä näen mun duunit tossa? 2007. Joo. Ja sitten mä sain duunia sit Lahdesta taas ohjelmoijana ihan. Kato, mulla tää oli kuitenkin silleen ihan maineikas firma, tää oli kovia tekijöitä duunissa, niin sitten mä pääsin Lahteen koodariksi. Mä olin siellä joku puolitoista vuotta about duunissa, mutta sitten mä burnouttasin. Eli mä olin siis itse oppinut kaikki. Mä en ollut käynyt mitään yliopistoa, mitään koodauskoulua, vaan sitten kun mun piti, mä oon vaan kiinnostanut tietokoneet niin jostain 8-vuotiaasta asti tai jotain. Ja sitten sitä kautta mä ajauduin sitten, kun mä olin burnoutissa, mä olin monta kuukautta, makasin vaan himas, mä muistan silloin Excel oli vaan, nyt menet töihin, miksi et käy töissä, kun se ei ymmärtänyt niin kuin sitä konseptia kuin burnout. Mun teki meille tappaa itteni, tiedätkö, kun mä en jaksa enää. Ja sitten mä palaudin jossain 3 kuukaudessa, sitten mä muutin
tai sitten mä aloitin Helsingissä, mä taas sain mun hyviltä noilta kavereilta, niin mä sain duuni F-Securella. Siihen aikaan siellä oli vielä tällaisia kovia koodi, virusanalyysissä sä tarvit niin kuin sitä konekieliosaamista tosi paljon. Ja siellä mä muun muassa olin eka, joka analysoi sen Stuxnetin, millä hyökättiin tuonne Iranin niihin ydinvoimalaitoksiin. Ja tota, siellä mä olin vuosi 8 kuukautta, mutta sitten kun mua pidettiin vittu junior-tittelinä, sit mä olin aika egoistinen, tiiätsä. Mua alkoi vituttaa se, että mä teen täällä samoin hommia kuin vaikka senior-tyypit, niin sitten ne lupas mulle, että joo, et kyllä me voidaan ylentää sut, mutta et saa lisää palkkaa. Vittu mä suutuin siitä. Sitten mä lähdin menee, tuli YT-neuvottelut, sitten mä pyysin, että saisinko mä paketin, niin mä saan tiiätsä 15 000 euroa. Ja sitten mä aloitin seuraavalla viikolla uudet duunit sellaisessa ohjelmistotalossa, jossa mä olin sitten vuosi 10 kuukautta. Mä tein esimerkiksi GE Healthcareille, Thermo Fisherille, kaikille tuollaiselle miljardiluokan yrityksille, kaikkea konsulttihommia. Kunnes okay. Me pistettiin Saga Fursille sinne turkisjuttuihin koodaan, niin se oli vähän moraalitonta, mä alkoin vituttaa se touhu. Muutenkin, kun se ei ollut mun erikoisala ja mä en tykännyt siitä, mutta kun ne halusi mut johonkin, koska mä maksan kuitenkin firmalle joka päivä. Jonka jälkeen meni sitten Lahteen 2012 marraskuussa koodaan sellaista human resources softaa, eli millä palkat hoidetaan ja kaikki tällaiset. Mutta sielläkin oli vähän sellainen hikipaja meininki, niin sitten mulla meni siellä muutenkin vähän sukset ristiin sen yhden tyypin kanssa. Siellä mä olin vaan 8 kuukautta. Josta mä sitten menin Nokia Solution sen networkille 7 kuukaudeksi, kunnes ne, siis siellä mä koodasin sitä niiden jättimäistä palomuurijärjestelmää. Mä tykkäsin siitä tosi paljon. Mutta siellä mä olin 7 kuukautta, kun ne vittu potki kaikki pihalle ja palkkas puolalaisia. Ja sitten puolen vuoden päästä ne palkkastaan yritti taas saada suomalaisia sinne takaisin, mä vaan kuulin sitten jälkeenpäin. Right. Ja sitten 2014, Tommi Helmi oli toukokuussa, mä menin sitten tuonne tiedolle koodaamaan niitä meidän sairaalajärjestelmiä, eli noita Effica ja Lifecare, että mitä noissa sairaaloissa pyöritetään, eli missä varataan reseptejä ja varataan aikoja. Ja siellä mä olin sitten 2 vuotta, melkein 3 vuotta olin siellä, kunnes sinne tuli taas tämä sama idiootti tuolta F-Securelta toimitusjohtajaksi, joka aloitti taas YT-neuvottelut. No niin. Sitten mulla meni motivaatio, mä halusin helvettiä sieltä. Sitten mä otin vaan niin kuin halusin sen paketin, mä vedin tietysti sellaista italialaista lakkoa siellä, että mä koodasin vähän hitaasti ja tein enemmän momia bisneksiä ja sen koko YT-ajan. Ja siis siellä ei tullut yhtä yhteen, vaan 4 putkea. Tiedätkö, minkälainen idiootti sun pitää olla, jos sä teet sun työntekijöille jotain tollaista. Ei siinä ole mitään järkeä. Niin sitten mä olin ilmoittanut Helsinki Digialle. Mä hain sinne duuniin, mä kävin siellä haastattelussa, mä tein ne niiden kokeet ja kaikki. Tiedätkö, mulla oli tosi hyvä CV ja mä olin ollut niin isoissa firmoissa. Joo, kuulostaa aika vakuuttavaa. Mä en sitä edes mieti koko ajan, että vittu, mikä niinku tausta tuossa, että sä et ollut vain yhdessä paikkaa tekemässä yhtä juttua, vaan sä oot nähnyt niin paljon eri maailmoja tuosta. Joo, ja sitten mä ilmoitin Digialle, että ne haluaisi mut koodaa sitä uutta Katre-järjestelmää, mikä on se valtion, se uusi verojärjestelmä, se on varmaan nyt ihan hyvin käytössä jo. Eli me mentiin tekemään sitä, niin kuin sitä pohjatyötä siihen, ja sitten ruvettiin tekemään sitä siellä. Niin mä ilmoitin niille, että joo, että mä asuin silloin siis Tampereella, kun mä olin tiedolta. Jos mä ilmoitin niille, että joo, 5 000, niin että mä muutanin Helsinkiin muuta, ja sitten Suomessa saat just palkkaa tuolle, mä odotutin 3 kuukautta niitä. Sitten ne soitti mulle, moro Niko, että täällä olisi nämä paperit sulle. Sitten mä ai se 5 000 paperista. Mä olin, että joo, okei, meikä tulee heti. Ja sitten vedin nimeä alle ja muutin studiin. Studiin, kunnes sitten mä olin siellä 10 kuukautta. Ne ei olisi halunnut, että mä lopetan, mutta sitten kun mun toi frendi ja liikekumppani, niin se sitten, toi yksi amerikkalainen frendi, niin sitten se rikastui ihan hullun bitcoinille. Sitten me vaan ruvettiin harrastelemaan kaikkea. Niin kuin, että se vaan ilmoitti, että lopeta toi orjatyö ja
ja ruvetaan tekemään jotain, että paljon sä tarvit rahaa. Sitten mä sanoin, että mä haluan perustaa peliyrityksen, että ruvetaan tekemään pelejä. Mulla oli jo sellaisia demoja, mitä mä olin jo koodannut. Mutta vittu, mä voin sanoa sulle, että se on ihan hirveet hommaa oikeasti, pelien tekeminen. Siis se, ne työläiset, ketä sä palkkaat, on ihan mieslapsia suurin osa. Ja sitten se on tosi vaikea niin kuin manageroida kaikkea. Ja se meni ihan päin helvettiin muutenkin se peli. Se on Steamis myynnistä Junk on Wheels nimellä, mutta se on ihan bugeja täynnä. Ja sitten kun olin kuitenkin pääohjelmoija, niin sitten mulla meni itselläkin motivaatio. Ja sitten mä nyt niin kuin teen kaikkea muuta. Leveli on vaan sellainen harrastus enemmän, että eihän se mitään rahaa tienaa. Että siihen on vaan mennyt rahaa tosi paljon, mutta. Mutta sitten sun, sä oot jonkin verran kryptoissa mukaan, tai niin kuin Bitcoiniin nyt on. Joo, että se mun frendi on enemmän, että sehän on ihan hirveä massikeisari. Mä oon silleen, miten se sanotaan? Meitä oli niinku kolme tyyppiä silloin aikanaan Suomessa. Kun siis oli minä, yksi puolalainen ja sitten toi amerikkalainen. Ja me tehtiin sellaista, meillä on vieläkin itse asiassa pyörii Patreoni toi Technoguards. Siinä tulee meillä on yli 1000 tukia. Me tehdään sellaista emulaattoria, että sä voit pelaa vaikka Sega-ralleja, mitä on noissa peliluolissa, niin tietokoneella. Että se niinku, mä käytin siinä sitä konekieliosaamista hyväksi. Ja mulla on ihan oma tiimi siellä ja me tehdään sitä niin kuin, no Brasiliassa on aika tunnettu, kun siellä ei ole varaa jengillä mennä niihin peliluoliin, niin sitten ne käyttää meidän emulaattoriit, sen nimi on Techno Parrot. Ja sitten se amerikkalaisen kanssa, kun meillä oli se Technoguards, niin sitten meillä oli vähän sellainen diili tavallaan, että kenestä tulee eka miljonääri, niin sitten se kantaa muita, ja sitten siitä jenkistä tuli. Että en mä nyt sille voi soittaa ja sanoa, että lähetä mulle $1,000,000, mutta mä voin niinku sanoa vaikka, että vaikka mitä mä olin Roomassa, mä olin hoitamassa sille tiettyjä kauppoja, siis laillisia kauppoja, puhuta mistään laittomuuksista. Mutta silleen, että me aina jeesataan toisiamme. Jos mä tarvii jenkeistä jotain, niin sitten se yrittää auttaa. Ja jos se tarvii täältä jotain, niin sitten mä yritän jeesata sitä. Toi on sellainen vitun iso juttu, mitä ihmiset ei ymmärrä, että no yritäpä löytää, niin kuin säkin kerroit, että näitä pelikoodaa ja näitä työntekijät, ne olisi sellaisia vitun mieslapsia, niin yritä löytää hyvä työntekijä, sellainen, että tämä tyyppi osaa tehdä duunsa, ja jos se osaa jotain, se ottaa selvää, että sellaisia hyviä työntekijöitä on vitun vaikea löytää, ylipäätään, että sä löydät sellaisen kumppanin, jonka kanssa te oikeasti sä voit luottaa, sä voit antaa sille sun muijan ja sun lompakon, jos sä tiedät, mitä ne lähde viikon aikana, tiedät sä. Niin se, semmoisia ystäviä, yhteistyökumppaneita on tosi vaikea löytää. Tämä kuulostaa just semmoiselta. Niin kuin, että joo, siis kun mäkin olen holdannut sille joskus jotain, vaikka jotain kryptoa, silleen vaikka miljoonien eestä. Enkä mä ole ikinä ottanut niin kuin penniäkään, vaan koska se tietää, että se voi luottaa muhun, jos tarvii tehdä jotain tollaisia juttuja. Sitten mä tiedän, että mä voin luottaa siihen. Ja sitten se on sellaista. Se on tosi harvinaista Suomessa, että yleensä aina joku sitä alkaa narisee jostain. Juu. Tai niin kuin, joku oli nyt huonosti tai joku ymmärrettiin väärin, vaan kun se on tollaan, että kun se on ollut meille kuitenkin yli vuosikymmenen tollainen täysluottamus, niin sitten se, niin kuin, se kantaa silleen ja aina voi luottaa toiseen. Että se on niin kuin, se on harmi tavallaan, että Suomessakin, sen takia mä en tee oikeastaan Suomessa mitään bisnestä, kun sun pitää niin tarkkaa tehdä kaikki sopimukset ja kaikki, ja sitten ihmiset yrittää kusettaa sua, jos joku juttu nyt ei lue sopimus, että ei toimita moraalisten sääntöjen mukaan, vaan niin kuin heti veivataan, jos on mahdollisuus. Tuntuu, että se on täällä sellainen maan tapa, että sen takia täällä on varmaan noin laitkin niin semmoisia niin kuin tiukkoja. Joo, Suomessa on toki hyvä se, että ihmiset on yleensä aika ahkeria ja särmällisiä niin kuin ajan kanssa sun muuta, koska esimerkiksi täällä Brasiliassa on muutamia ihmisiä, jotka on kanssa koettanut tehdä bisnestä, niin sanotaan, että hei, no, meillä pidetään palaveri 2:00. Se tyyppi ilmestyy sun kämpälle 4:00. Eikö se sano sorry? Hei, what's up? Niin kuin, Italiassa vähän sama homma, joo. No, ei vittu, se on niin kuin persestä tollainen, että ei vaan jaksa. Ja no, hoidetaan se huomenna, kun suomalainen on niin kuin särmänä hoitamassa sitä heti. Joo. Tuollainen. Mutta mistä sitten tämä ajatus lähti tähän leveliin? Sanoit, että se ei sieltä tule rahaa, tälläkin se maksaa. Sieltä tulee rahaa nyt, mutta ei hirveästi, että kun ei kukaan halua olla meidän yhteistyökumppani, koska me
aika paljon hyökätään, tai hyökätään, mutta silleen paljastetaan tuota rakennetta, niin kuin, että miten tämä yhteiskunta oikeasti toimii. Et esimerkiksi just vaikka tämä NATO-kanta, niin mehän ilmoitettiin siitä kuukausia sitten, kun meillä on korvia ja silmiä vähän joka paikassa, niin sitten meille just, tai mulle soitti yksi tyyppi, että hei, että nyt kohta noin kaikki puoluejohtajat käännytetään, että Lee Andersonin pihassa on nähty diplomaattiautoja, siis Amerikan kilvillä, että siellä on käyty vähän juttelemassa, kun vasemmistoliittohan on kommunistinen tavallaan, siihen se on perustettu, mutta nyt nekin tukee sitä. Ja sitten meille ilmoitettiin myös, että joo, että Niinistö ja Marin aikoo yhdessä ilmoittaa, että nyt mennään NATOon. Ja se nyt tapahtui tässä ihan pari päivää sitten. Että on aika pitkälle käsikirjoitettu tuo juttu. Ja mun mielestä tuossa pitäisi olla vaan avoimempi. Että sen sijaan, että runkataan tuolla jossain, tiedätkö, jossain tuolla takahuoneessa, niin oltaisiin kansalle silleen, että hei, että tämän ja tämän. Kyllä mä tavallaan ymmärrän sen kansallisen turvallisuuden myös, mutta niin kuin sillä tavalla, että oltaisiin enemmän rehellisiä. Että kun se aiheuttaa kuitenkin psykologista stressiä ja kaikkea häiriöä ihmisille, jos sä sanot yhtä asiaa nyt ja ensi viikolla toista, niin kuin covidin aikaa esimerkiksi. Että... Niin, no, mutta tässä kun suututetaan ihmisiä tämän koko lähetyksen ajan, niin mä kompaan tätä kanssa. Miettikää nyt ihmiset, luuletteko te, että yksikään kansanedustaja tai poliitikko tuolla, niin välittäkää vittuakaan teistä tai tekee jotain kansan eteen siellä hommi. Ne ajattelee ihan omaa pussia siellä. Luuletko sä oikeasti vitun pelinappula, että sä oot jollain tavalla merkityksetä ja ne miettii sun parasta. Se ei todellakaan. Ei siellä yksikään poliitikko ajattele. Me halutaan meidän kansalaiset vittu. Ne ajattelee vaan ihan täysin omaa taskua ja aamupalatukista lähtien. Niin kuin, ihmiset, älkää kuvitelko, että äänestätte sinne eduskuntaan jotain, jotka ajaa teidän asioita. Ne menee sinne ajamaan ihan omaa juttua ja tuottamaan monopolinappuloita siellä. Se ongelmallisia asia on ehkä, että sellaisiakin ihmisiä on, mutta sitten ne niin kuin, esimerkiksi kun mä olin perussuomalaisissa silloin vielä, kun meitä äänestettiin tuossa ohjelmassa sinne edustaa heitä niin kuin tuossa, mikä tämä on tämä, kunnallisvaaleissa, mä oon siis Helsingin varavaltuutettu ja Slimmillä on Vantaan valtuutettu, niin mähän menin sinne koulutukseen, niin siellä ihan suoraan sanottiin, että älkää olko sitten niin radikaali vaikka vasemmistoa kohtaan, että pitää tehdä diilejä ja kaikkea tällaisia. Sitten mä olin, että mitä helvetin koulutus tämä on, että sut tavallaan niin kuin, kun sä tuut sisään sinne, niin sut ajetaan tavallaan sellaiseen mankeliin, missä sulle opetetaan, että siinä on niin kuin omat säännöt, mutta niitä sääntöjä ei ikinä niin kuin sit paljasta tavallaan populaatiolle. Että se on niin kuin tosi tekopyhää touhua, että mun mielestä niin kuin vaikka joku Sveitsi on tosi hieno maa siitä, että kansalaiset oikeasti kun äänestää kun lain läpi, niin sitten se menee läpi, eikä niin kuin täälläkin. Nyt oli taas se kannabislaki, niin sille pyyttiin taas peräreikää ja poliisit väittivät, että siihen kuolee ihmisiä ja kaikkea. Niin kuin, ja, et, niin kuin toi on, ja monesti vaikka just joku kansanedustaja on rehellinen, niin sitten se tajuu ne pelin säännöt kuitenkin ennemmin tai myöhemmin, että on niinku parempi pitää turpa kiinni. Kato vaikka jotain Ano Turtiaista, okei, no kyllähän se aika hulluukko juttui latelee, mutta Italiassa on sellainen tapa, niinku, että jos saat ongelmaksi joko mafialle tai niinku hallitsijoille, niin ensin sulle tullaan sanoa, että hei nyt turpa kiinni, tai ystävällisesti niinku yritetään saada sut silleen, työskentelemään yhdessä. Niin, tai silleen, että ole hiljaa. Ja sitten jos se ei onnistu, niin sitten sut vedetään joko lakilimboa, tai sitten sut tuhotaan kaikki sun bisnekset. Tai sitten sä vaan katoot. Niin, se on sitten se kolmas vaihe, mutta se on tosi harvinaista, että sitä niin kuin vältellään kaikin keinoin, että siihen ei ikinä tarvitse mennä, koska se on tosi läpinäkyvää, että jos sä löydät niin kuin silloin se yksi äijä, mä en nyt muista sen nimeä, kun alkoi vähän tutkia Vatikaanin pankkiin, niin se hirtti itsensä tuonne Britannia yhden sillan alle, itsemurha oli poliisi sanoi, että se niin kuin, se niin kuin, musta silmä varmaan vielä on sinä ja hirtettynä niin kuin. Et niin kuin Anollakin oli se, että sillä oli se sen go metal ja kaikki, niin sehän tuhottiin, nythän se joutui konkurssiin. Kaikki tuhotaan sulta niin kuin, se ongelmaksi niin kuin tolle hallitsevalle rakenteelle. Ja mun mielestä toi on niin kuin vähän silleen vammasta touhuu, että mä uskon, että yhteiskuntaa pystyisi pyörittämään silleen rehellisesti ja avoimesti. Sen sijaan, että leikitään tuollaisia leikkejä. Et esimerkiksi tästä NATO-jutustakin olisi voinut heti sanoa, että hei, että meillä on tällainen skenaario, vaikka mä oon nyt jutellut amerikkalaisten kanssa tästä tosi paljon mun friendien kanssa, että miksi ne näkee, että Suomen on hyvä mennä NATOon, niin on esimerkiksi se, että ne näkee sen, että nyt kun Venäjällä on tämä ikkuna, niin ne haluaa hyökätä nytten muihin maihin myös kuin Ukrainaan. Ja luuleeko sä, että Suomi ei jossain vaiheessa niin kuin
vuorossa. Sitten musta tuntuu, että ne niinku näkee, että NATO on mentävä nyt saman tien, jotta saadaan se tavallaan ne ydinohjukset tai se suoja tai ihan mikä niinku ikinä vaan tänne Suomeen. Et koska noi ajattelee noi hallitsijat kuitenkin just niin kuin sä sanoit, ihmisiä pelinappuloina, vähän niin kuin kun sä pyörität isoa valtakuntaa, niin et sä voi ajatella jokaisen tunteen tai jokaisen ihmisryhmän tällaisia juttuja. Ja sitten ne ajattelee sen, että mitä tapahtuu 30 vuoden päästä, eikä se, että mitä tapahtuu nyt vuoden päästä. Et se, niin kun, ja sillehän sun on pakko pyörittää yhteiskuntaa. Mutta että oltaisiin rehellisiä edes tosta, mutta kun ihmisille kerrotaan ihan loruja, niin kuin täälläkin, että toi NATO-kanta muka muuttui silleen koko ajan lehdistä, niin kuin ne julkaisee jotain omia tutkimuksia, että eka se oli 30% tai jotain, sitten se oli 50% yhtäkkiä, ja nyt se onkin 70%. Ja lehdistöhän voi sanoa ihan mitä vaan, nehän voi keksiä ihan mitä vaan, ei niillä ole mitään semmoista niin kuin vastuuta mistään. Et jos sä katsot mustakin kirjoitettuja juttuja Iltalehdessä, niin ihan täyttä valetta niin kuin moni asia siellä. Ja sitten sitä referoidaan muihin, että niin sun maine tärvellään. Mulla kesti 1,5 kuukautta vittu saada kämppä, tiiätsä, kun mä muutin erilleen mun lapsen äidistä ja lapsesta. 1,5 kuukautta. Aina piti yksi kämppä mennä allekirjoittaa seuraan päivän paperit, niin ilmoitettiin seuraan päivän, että joo, vähän googleteltiin ja ei onnistu. Et se on niinku, sun elämää yrittää vaikeuttaa, ja siksi Bitcoin on tosi hyvä, koska ei sitä voi takavarikoida sulta mitenkään. Et kyllä mä nyt uskon, että jos noit vituttaa niin paljon, niin ne saattaa vetää mut just johonkin vero-ongelmiin. Mut kun siihenkin mulla on hyvä juristi ja sitten on kuitenkin vara maksaa veroja sillä tavalla. Mun mielestä ihan ok maksaa veroja, en mä niitä yritä kiertää missään nimessä. Mä haluaisin, että Suomi ottaisi Bitcoinin käyttöön niin kuin moni muu maa, tai niin kuin El Salvador on nyt ottanut, ja isot yritykset on nyt ottanut. Että sun pitäisi olla niin kuin edelläkävijä, eikä se ole mikään persennuolia, tiiätsä, noitten että sun pitäisi vetää vähän omalla visiolla, jos sä oot pienempi maa, eikä olla aina polvilleen ja jonkun dikki suussa, tiiäksä, niin, sitä mä oon ihan samaa mieltä, että kun nää ajattelee nyt, että me ollaan Suomi, vittu, Rio de Janeiro on 2 kertaa isompi koko Suomi niin kuin ihmispopulaatiolta, jo, tiiätsä, niin Suomi on niin mitättömän pieni maa, mitä vittua me yritetään pelastaa tätä saatana planeettaa, olla esimerkillisiä, vittu, nostaa bensahinnat. Niin, mä uskon, että tämä on sellainen, tiiätsä, että kun tämä on niin pieni maa, niin noitten on helppo testata täällä asioita, koska on niin pieni prosentuaalinen populaatio, niin sä voit nähdä, että okei, tuolla on 5 miljoonaa ihmistä, eli vaikka 1/5 siitä, mitä on Tokiossa, no tuossa koko maassa, niin testataan tällaista uutta sääntöä, että mitä jos pistetään bensahinta ylös, mitä tapahtuu, niin sitten pystyy niinku tavallaan miten se sanotaan, reflektoimaan se, että mitä tapahtuu isommassa yhteiskunnassa. Et musta tuntuu, että monesti Suomi ja Ruotsi on niinku sellaisia koemaita. Et jos sä ajattelet maahanmuuttajien ottamista Ruotsissa, mikä on täysin järjetöntä, niin ne halusivat vaan testaa, että mitä tapahtuu populaatiolle, kun niitä otetaan ihan helvetisti. Niin, ja esimerkiksi Ruotsia testa sitä, että ei reagoida sellainen covidiin mitenkään. Että se on kanssa niinku... Niin, sekin oli mielenkiintoista. Miksi ne ei reagoinut? Ne jätti kaikki rajoitukset pois, kaikki rokotukset voit ottaa, jos haluut ja tälleen. Siellä testattiin taas jotain skenaarioa. Niin toi niin kuin, näyttää niin sellaiselta, että ei tätä pyöritä mitkään maat itsenäisesti, vaan että niistä sovitaan jossain muualla. Mitä mieltä sä oot itse tuosta NATO-hommasta? Pitäisikö Suomen mennä? No kun mä oma mielipide. No kun mulla ei ole sitä sillä tavalla, kun ei mulla ole sitä dataa, mitä on vaikka meidän puolustusvaliokunnalla tai vaikka jollain Venäjän kenraaleja, niin mun on ihan turha sanoa siihen tavallaan mitään, koska mä tiedän, että kyllä se Suomen armeija varmasti ajaa niin kuin vähintään lännen etua, niin on niillä joku syy nyt haluta siihen noin kiireesti. Et sitten jos sä juttelet ihmisten kanssa, ketkä on enemmän vaikka niin kuin tuolla Venäjän puolella, mulla on jotain, ketä mä tunnen, niin sitten ne esimerkiksi sanoo, että siellä ollaan tosi vittuuntuneita ja siellä halutaan tehdä tästä pelto tästä koko Helsingistä. Niin se kuulostaa niin kuin tosi vakavalta sillä tavalla, että ne ei tykkää, kun se on kuitenkin imperiumi samalla kuin Amerikka, ne haluaa nyt taas ekspandaa niiden aluetta.
niin se on ongelma, että kun me ei tiedetä yhtään, että ketkä Venäjälläkin oikeasti päättää asioista. En mä usko, että siellä on mikään Putin, mikään yksinvaltias, vaan sen takia se pysyy siellä ruorissa, kun se duuma ja sitten ne superrikkaat Venäjällä haluaa, että se on siellä. Että se jotenkin mä luulen, että siellä on joku pieni kopla, tiedätkö, ydinjoukko, joka se on vähän niin kuin Suomessa tai niin kuin täällä Euroopassakin. Meillä on se Bryssel ja sitten on niitä kaikkea kokouksia, niitä Bilderberg-kokouksia sun muita. Että siellä on niin kuin, mä en usko, että ne on typeriä ihmisiä, vaan että niillä on joku semmoinen pitkä visio, mitä me ei pystytä millään ymmärtämään. Ja siksi mä en niin kuin tykkää antaa mitään mielipidettä, koska en mä tiedä, mitä tapahtuu yhtään. Että mä tajusin sen tämän covidin aikana, että kun mä öyhötin siitä niin paljon, niin sitten mä tajusin, että onhan niillä pakko olla joku juttu, miksi ne tekee tätä. Että ei ne voi olla niin kujalla, tiiäksä, kun siellä on kuitenkin varmasti tosi fiksuakin jengiä. Et mitä helvettiin on niin kuin duunaa? Kyllä mä vaan ajattelen sen näin, että niillä on omat asiat, mitä ne ajaa siellä. Raha, valta, mahdollisuudet, kontakti. Joku siinä, mitä ne vaan ajattelee, koska ihan oikeasti et sen flunssasta tee tällaista vitus sirkusta. Niin kuin ihan oikeasti, olen ihan rehellisiä. Oli hauska, kun mä olin Roomassa, niin siellä oli vielä kaikilla maskit, ja siellä oli ihmiset, siellä sen näki sen pelon tavallaan. Ja siellähän mä tapasin sen yhden tosi vaikutusvaltaisen vapaamuurarin, mä sain hoidettua sen kontaktien kautta sen tapaamisen. Niin se äijä oli himas karanteenissa, ja mun piti olla metriä täysyydellä ja maskisuussa, ja sitten niiden temppelillekin vaadittiin niin kuin koronapassi. Niin sitten mä rupesin miettimään, että jos nämä nyt on niin kuin mitä meidän jotkut salaliittoteorioita, jotka sanoo, että nämä mukaan pyörittää tätä maailmaa, niin ei kyllä hirveän hyvin mene. Että mä uskon, että sekin on vaan sellainen, no Brasiliassahan on tosi esillä, että se on vaan yksi sellainen uskontokunta tai sellainen enemmän, että ei niillä ole mitään ultimate power, ainakaan enää, ehkä ennen on ollut, mutta enää. Kun senkin mä kuulin, että rapparithan sai ennen vanhaa, kun ne rakensi noita ja suunnitteli noita kirkkoja ja noita kaikkea mega isoja rakennuksia, niin nehän sai verovapauden ja ne sai kulkea maasta toiseen ihan täysin vapaasti. Ja sielläkin mä kuulin, just sille jäbälle soitti joku puhelulle, joka oli tullut Etelä-Amerikasta asti, ja se järjesti sille kaikki paikat, että se pääsee sinne temppeliin ja pääsee. Et ne kuitenkin jeesaa toisiaan, mutta en mä usko, että se eroo mitenkään niin älyttömästi vaikka katolisesta kirkosta se meininki sillä tavalla. Et niillä annetaan Suomessa jotenkin sellainen niin mystinen tavallaan valta tai semmoinen niin kuin. Että kyllä mä uskon, että noi EU-pamput siitä enemmän päättää tuolla Brysselissä, että mitä helvettiä täällä duunataan. Ja sitten täällä vaan totellaan. Joo. Tai sitten tulee tuolta jostain. Tämä kun miettii paljon esimerkiksi palataan tuohon vitu flunssajuttuun noihin rokotteisiin, niin sehän on niin kuin oksettava määrä rahaa, mitä ne rokotteet niin kuin pyöritti tässä. Siis se on ihan, se on niin iso summa rahaa, että sitä ei voi normaali ihminen edes käsittää. Ja se, että siinä vaiheessa, kun katsoo sitä rahasummaa ja sitten miettii, no miettikääpä nyt, että onko tämä flunssa ja niin kuin yksiläinen kansalainen, niin kuin mä sanon, että ei ne välitä kansalaista yhtään, ne ajattelee vaan oma asia, niin miettii sen rahasumman ja sitten ne pelinappulat, niin on silleen, joo, ottakaa te toi pelinappulat, ja tiedätkö, että kyllä se joku juttu on, tiedätkö, että valta, oma juttu ne ajaa sinne. Joo, ja sitten tämä kusi vähän tämä covid-narratiivi silleen, että eri maissa Euroopassa niin tehtiin nämä asiat eri tahtiin, niin kuin että Italiassakin oli vielä, kun mä matkustin sinne, niin sieltä just poistui se superpassi. Ja nyt kuun vaihteessa vasta poistui se tavallinen, niin kuin se, ei kun se oli jo poistunut, mutta poistui maskit. Et Suomessa ne poistettiin aikaisemmin, niin mä en tajua, että eikö noi päättäjät tajua, että me voidaan katsoa vaikka Italian uutisia, että mikä siellä on tilanne, ja voidaan katsoa Englannin uutisia. Et se tuntuu niin kuin jotenkin järjettömältä, että eri aikaa otettiin näitä rajoituksia pois, ja nyt mä en usko, että nuo rajoitukset tulee enää takaisin, koska tuo oli sellainen farssi toi touhu, että niin kuin en mä usko, että jengi enää jaksa. Ajattelin, että Suomessakin niitä konvoimiakkareita, että oli ihan helvetisti jengiä tuolla eduskuntataloissa. Meillä oli, kun jengi oli sauna sieltä, että sinne sauna, sinne ottiin sellainen lava-autosauna, ja siellä oli niin kuin lapsia ja mummoja ja äitä ja lastenvaunulla, kaikki oli siellä. Se on niin kuin pakko lopettaa. Italiassa tämä onkin opittu, että siellähän bensahinta nousi vähän samaa tahtia kuin Suomessa. Jengi lähti riehumaan, niin ei ole enää, nyt on normaali bensahinta. Et se pitäisi vaan, että meidät tavallaan aivopestää nuoresta siihen, että me ei mennä tuonne niinku riehumaan tuonne kadulla ja heittää polttopulloa tai mitä ikinä ne tekeekään. Niinku, mutta eikä pitäisikään. Sehän on niin kuin
anarkia. Se, sehän niin, niin sillä, sillä, saadaan, sillä pitää saada päättää tavallaan pelkäämään, että sitten sit noin loppuun noin hölmöt säännökset. Että vähän niin kuin täällä turve ajettiin alas, niin mitä ne teki? Ne ajoi turverekalla eduskunnan eestä, missä oli jotain vitun kylttejä. Siinä olisi pitänyt vaan paskaa kipata se koko eduskunta skenaariona. Eduskuntatalo etumus, niin sitten ehkä ne olisi niin kuin sallinut se. Että eihän noin mitään muuta pelkää kuin sitä, että niin kuin populaatio herää. Mutta kun kaikki on nykyään kontrolloitua, vittu, media on kontrolloitu, poliitikot on kontrolloitu, ja niin se varmasti on ollut, tiedätkö, satoja vuosia jo, että se vasta nyt aletaan tajua internetin myötä, että miten niin kuin globaalia toi on toi, niin kuin toi meininki. Niin, ja sen takia varmaan vanhemmat ihmisetkin, niin kun ne ei ole niin paljon internetissä, ne on ollut niin pitkään siinä aivopesussa, niin kaikki vanhemmat ihmiset eniten uskoikin tähän vetu sirkukseen. Kyllä se, kun uutisissa sanottiin, kympin uutiset, sitä ja tätä, niin kuin, että ne on vaan sellaisia saatana vittu, jotain vittu hylkeitä, jotka vaan katsoo, sitten ne taputtaa siellä vittu, kun tehtiin jotain päätöksiä. Ihan niin kuin vittu avaisi silmänsä ihan oikeasti. Että jotenkin huomaa, että kaikki nuoremmat sukupolvet niin katsoo, hei WhatsApp, tämä ei kyllä ihan ok, oletteko huomannut? Ja kaikki vanhemmat on, ei kun kyllä meidän Sanna tietää nämä jutut. Niin kuin, että se on jotenkin, että vanhemmat ihmiset, niin kuin, ne on vaan niin sokeita ja aivopestyjä, että siitä on vaikea herää enää 50 vuoden unessa, tiedätkö? Niin, no mutta ehkä... Niin, no en mä osaa sanoa, kun ehkä noilla on joku suuri suunnitelma ja se on ehkä hyvä suunnitelma, en mä sitäkään voi sanoa. Niin, sillä me ei tiedä, siksi mä en niinkään, että sen takia miksi mä perustin leveli on se, että mä saan informaatiota, koska mä en saanut sitä mitenkään muuta, mä pystyn lukemaan salaliittosivuja, ylilautaa ja jotain, tiiäksä, jotain uutisia, mutta sitten mä huomasin, että näitä poikkeavuuksia on liikaa, niin mä halusin päästä suoraan juttelemaan ihmisille. Ja se on niinku avannut tavallaan sen oven siihen, että pääsee katsoa muutakin kuin sitä virallista dataa. Ja ollaan me varmasti oltu myös väärässäkin, en mä sitä sano, mutta mä oon niinku tajunnut sen nyt, että kun on rahaa, että ei rahalla tee mitään, jos sulla ei ole informaatio. Että se informaatio on kaikista niinku paras niinku valuutta koko maailmassa. Sillä sä oot vähän niin kuin osittain, en mä sano, että se on vielä tulevaisuutta, mutta puhutaan nyt vaikka sitä kryptojutusta, jos sulla on informaatiota ja ymmärrystä, niin 2012 laitat 1000 € bitcoiniin, cash saa tulos 2028 vuoden päästä. Se on aikamoinen summa rahaa siinä vaiheessa. Niin, myös sitä, että kun sä ymmärrät myös, miten vaikka jotkut asiat toimii, vaikka joku yhteiskunnallinen asia, niin sit sä opit myös tutustua ihmisiin, ketkä voi niin kuin auttaa tietynlaisissa asioissa silleen niin kuin, miten se sanotaan, vaikka joku asia järjestyy. Ja sen takia justiinsa noi rapparit on ollut niin vaikutusvaltaisia ennen kuin siihen kuulunut kaikki, tiedätkö, tuollaiset asioiden järjestäjät. Mutta ei me tarvita enää niin kuin internet-aikana, että ihmiset opettaa ylilaudellakin erilaisia kikkoja toisille, että miten parannat jotain juttua, tai miten saat paremmin vaikka ihan Kelan tukia tai jotain tällaista, niin kuin, niin siinä on niinku sitä voimaa siinä informaatiossa, että sä niinku pääset helpommalla ja optimaalisemmin tavallaan sun tavoitteisiin ja kaikkiin juttuihin. Joo. Mullakin kävi ihan sellainen sattuma. Mä en voi halua sanoa tähän sitä ihan tarkkaa konseptia, mutta tutustun ihmiseen. Mä vaan niinku näin tyypin ja mä vaan niinku menin juttelemaan. Siinä niinku paljon porukkaa oli ja semmoinen tapahtuma oli. Meni juttelee, ystävystyin, käytiin pari kertaa kahvilla, tehtiin niitä, oltiin frendejä. Sitten se vaan sanoi mulle, Timo, että et mä en yritä sulle myydä mitään, mutta tässä on yksi juttu, missä sun ehkä kannattaa joku päivä ottaa vähän niin kuin, tehdä taustatutkimusta, selvittää itseä, mutta tämä on semmoinen aika kova juttu, tsekkaa tämä. Mä sanoin, että okei, mutta se sanoi sen tolleen, mä sanoin, okei, no mä tsekkaan. Sitten mä seuraavalla viikolla tsekkasin sitä asiaa vähän niin kuin, hain netistä tietoa, opiskeli, katseli videoita ja mä olin sillä, että ei vittu, eikö kukaan näe, miksi tästä ei puhuta, miksi tämä ei ole missään, miksi mä kuulen tästä nyt vasta, mä katsoin sillä, niin kuin, että sit mä menin siihen juttuun mukaan ja mä uskon, että siinä voi tulla esimerkiksi aika paljon rahaa mahdollisesti jossain vaiheessa, mutta se oli sellainen, että kun sä sanoit tuossa se, että informaatio on rikasta ja sä pyssät asioita aikaiseksi, niin se on totta, että
tietyllä, että sä miittaat eri ihmisiä, että jaatte tuollaista informaatiota, kun esimerkiksi se, mitä sä sanoit siitä sun amerikkalaisesta kaverista, että jee, saatte toinen toiseen, sehän on niin, kuin, se on niin parasta, se on niin arvokasta, että sitä kannattaa vaalia, jos sellaisia ihmisiä löytää ympärille, ja niistä kannattaa myös pitää huolta sillä, että teet vastapalveluksi, että se ei vaan anna, vaan vaihdellaan sitä. Niin, ja siihen monesti ystävyys perustuukin, että ihmiset hyötyy tavallaan toisista, että ethän se nyt varmaan sellaisen ihmisen ystävä haluaa olla, joka tekee sulle epämukavaa olon tai että sulla tulee paha mieli tai muuta. Että aina ihmiset hyötyy toisistaan, joko emotionaalisesti tai sitten finansiaalisesti tai jollain muulla tavalla. Että se on niin kuin, moni ihminen ei niin kuin ymmärrä sitä, että sitten niillä on ympärillä toksisia ihmisiä ja tollaisia. Että mullakin on tosi pieni ystäväpiiri, en mä ota sisään ketään. Joku kusettaa mua, niin se lentää saman tien pihalle. Mä en niin kuin siedä yhtään sellaista, että sä valehtelet mulle, koska silloin sä oot epäluotettava ja mä en voi tietää, mistä kaikesta muusta sä oot valehellut. Et se on mulle tosi tärkeetä niin kuin tavallaan sillä tavalla. Sitä kautta mä oon oppinut just, kun mä oon kusetettu nuorempana, että mä oon niin kuin tajunnut, että okei, että tää on kaikista safein tapa. Tänäänkin mä olin kuvaa tuolla videoa tuolla Triplassa, niin sitten joku Hassani alkoi laittelemaan mulle viestiä, oletko vielä Triplassa? Sitten mä kuka vittu, suoraan vaan estoo, niin kuin, että mä en ota edes niin kuin, viestejä vastaan, ellei että sä tuu jonkun kautta sillä tavalla. Tai että mä itse tunnen, että mä haluan aloittaa keskustelua, että se on niin kuin, tai Suomikin alkaa mennä aika hulluksi silleen, ja se on mun mielestä ehkä safein tapa sillä tavalla. Mites toi leveli? Teillä on pyörinyt tää, milloin tää on alkanut? Siis mä katsotaan, saanko mä sen kelattua tästä. Teillä on tosi paljon kontenttia tullut. Okei, noin vuoden ajan se on ollut tosi kova. Pari vuotta se on ollut tosi kova. Elikkä covidin aikoihin se on niin pyörinyt isosti. Mutta on täällä 4 vuotta vanhoja videoita kanssa. Joo, mutta noin taas slimmilli osa niistä vanhoista videoista. Joo. Se oli ennen sen kanava, mutta sitten me konvertoitiin toi. Ja sä kerroit mulle, miksi sä perustit, että saat informaatiota, pystyt puhumaan siis avoimesti. Mä voin kertoa sen koko tarinan silleen, että mä menin Assyille ja mä halusin markkinoida mun peliä, ja sitten mä laitoin Slimmillille viestiä, kun mä olin ollut sen Citromax-musavideossa. Ja sitten me tavattiin siellä. Ja sitten mä sanoin, että vitsi, kun mä halusin perustaa podcastia, ja sitten Slimmili ja Jedidi oli, että no mekin ollaan suunniteltu. Että mä sanoin, että no hitto, että mulla on mun toimistus yksi huone, missä mä pelaan VR-lasit päässä, kalsarit jalassa vaan jotain tietokonepelejä, että pistetään sinne pystyyn. Ja sitten kun Slimmili uskoo paljon symboliikkaa ja tällaiseen, niin sitten siellä oli just, se tuli sinne kämppään, niin sen kämpän numero oli 33, sitten se oli heti, että tänne me perustetaan tämä podcast. Se on niin kuin pyhä luku. Ja siitä se sitten lähti, mä kävin ostaa kaikki, me tutkittiin, että mitä tavaroita tarvii. Eka ostettiin tosi paskoja tavaroita tietysti ja testattiin kaikkea, mutta sitten lopuksi kaikki meni tosi hyvin. Et monestihan meinattiin lopettaakin toi, että me ruvettiin riitelemään ja kaikkea, piti löytää se yhteinen sellainen sävel tavallaan, että sen takia moni podcasti lopettaa kesken 10 jakson jälkeen tai jotain, koska se vaatii oikeasti ihan helvetistä ja se vaatii omistautumista ja sitä, että sä et ole myöhässä ja sitä, että sä jaksat tehdä joka viikko. Sä et voi pitää, niin kuin meilläkin on joka sunnuntai, ei voi pitää mitään taukoa, en voi lähteä mihinkään sillä tavalla. Ja kun mä olin Roomassakin, niin mä tulin sitten videoyhteyden kautta lähetykseen, että se pitää niin kuin olla konstanttia ja sellaista jatkuvaa. Ja nyt kun me ollaan otettu just, me ollaan vähän testattiin konseptimuutosta, me otettiin jotain Renne Korppila ja Amanda Harkimoa, niin heti katsojaluvut niin kuin meni alemmas. Ja sitten kun mä tungin noit mun lifestyle-videot liian pian sen podcastin jälkeen esimerkiksi, niin se on vienyt katsojanumeroita, vaikka mun jokainen video vetää about 10 000, mitä mä teen. Nyt mun uusi biisi, minkä mä julkaisin eilen, Baggy. Mä niin kuuntelin se just ennen kuin mä laitettiin. Joo, niin sekin on vetänyt nyt ihan hyvin. Pitää vaan pitää ne kauempana tosta sunnuntaista. Ja sitten nyt me taas vähän refressataan, kun mä tykkään lukea melkein kaikki kommentit, mitä tulee, että vaikka se onkin vittuilua, niin monesti siinä on jotain totta siinä, niin kuin siinä vittuilussakin, että jotain pitää parantaa. Ja silleen tämä on aina toiminut, että me kuunnellaan just katsojia, että mihin puolueeseen me mennään, mitä asioita me ajetaan sitten siellä puolueessa ja tällaista. Että sitten jos lähdetään sooloilemaan, niin sitten se yleensä
tulee paskaa niskaa. Et se on hyvä tavallaan myös katsojat pitää meidät, niin kuin, se on meidän voimavara, ne pitää meidät streittinä, että me ei voida lähteä silleen. Et siitä tuli jo hirveä halo, että menin juttelemaan sen vapaamuurin kanssa, ja sitten kun et mä oon joku satanisti nyt, ja kun mä pääsin tuonne Maltan ristin ritareihin, se on sellainen vanha ritarikunta. Juh. Eli mä oon nyt ritari, niin tota, että heti mä oon taas joku satanisti ja jotain tällaista. Että se niin kuin heti, jos sä kuulut johonkin tollaiseen, niin sit suhu ei luoteta niin paljon. Mutta mä yritin kertoa, että ei siellä mitään lapsia uhrata, että syödään illallista ja jutellaan ja mietitään jotain hyväntekeväisyyskohteita. Niin, mutta ei, kun tämän on pakko olla nyt joku salaliittomeininki. mutta se on, se, en mä voi niin kuin muuta tehdä kuin yrittää mun toimilla niin kuin näyttää sen, että muhun voi luottaa. Mä selaan tätä. Teillä on kyllä huikeita lukuja näillä, tai näyttökertoja, anteeksi. Tuossa toi Finland Convoy-jaksokin, teillä on 300 000. Joo. Teillä on hyvä konsepti. Mäkin olin muutaman, yhden kerran etänä, kerran olin paikan päällä vieraana tota. Mä just vähän katselen tässä tätä, teillä on kaiken näköiset, että joo, niin kuin sä sanoin, niin katsojamäärät heittelee tosi paljon, että selvästi teillä on se oma juttu, ja sitten on välillä ne, mitkä ei taas vedä niin paljon, mutta niin paljon, niin kauan mun mielestä, kun on niin kuin 10 000, niin se on hyvä Suomen tasolla, niin kuin, on video kuin video, että tota, mä nostan ihan helvetisti oikeasti hattua tästä teidän konseptista, ja siitä, mitä te puhutte, tuotte asioita esille, te olette varmasti aika monen ihmisen, miksi mä nostan hattua, mä selitän tarkemmin, eli te olette tuonut tätä covid-juttua paljon esille, ja ehkä sitä myös, kuinka paljon bullshittia siinä on, ja te olette sen kautta tosi monen ihmisen silmät avannut, että hei, ehkä sun kannattaa olla vittu peloissa, kuplamuovissa, kypäräpäässä, himassa, maskinaamarissa, tämän covidin aikana tuhlaa sun elämä, olet elämättä. Vai ehkä sä voit mennä tuonne vitun yhteiskuntaan, ja jos sä nyt saat flunssa, niin sit vittu keität inkivääriteitä, oot pari päivää himassa, tiedätkö? Mulla oli kyllä se covid, se oli ihan hirveä. Mä luulin, että mä kuolen kahtena yönä, mutta kauan se kesti? Se kesti jonkun viikon vähän reilu, että se oli kyllä aika paha mulla, mutta et kyllä mä ymmärrän, miksi siihen vaikka vanhoja ihmisiä kuolee, mutta kyllä mä muistan silloin, kun mun lapsenakin oli 40 melkein kuumetta ja joku 39 piste jotain, ja mä hourailin monta päivää. Että ei se niinku pahasta flunssasta mun mielestä eroa millään. Juu, siis mullakin on toi sama, mä muistan yläasteella, mä olin joskus niin pahassa kuumessa, mä mietin, että tästä ei niinku vanha ihminen selviäisi, niinku että et kyllä mäkin muistan yhdessä sellaisen, että siksi mä meinasin, että flunssa on flunssa, ja joskus flunssa voi tappaa, mutta vittu voitaisi kuolla, sä kävedetkin pelkästään ja kaadut. Et niin, tai autolla jotain niin. Toista autoa päin. Meinasin eilen just ajaa kolarin, kun tuli sellainen äkkipysähdys, mutta onneksi niin kuin just oikealla hetkellä havahduin silleen. Toki on hauskaa, että miten tapahtuu monesti, varsinkin nyt kun ei käy duunissa, niin tapahtuu tosi paljon sellaisia outoja sattumia jatkuvasti, kun sulla on niin kuin aikaa tavallaan vaan kokea elämää. Et moni just kun ne käy töissä, niin ei pysty sillä lailla. Ehkä kristityt sanoo sitä joskus johdatukseksi tai joskus, mutta se on niinku tosi outoa, että mitä vapaampi sä oot, niin sitä enemmän sä vaan huomaat, että tulee tietynlaisia mahdollisuuksia ja tietynlaisia juttuja vastaan. Et se on mun mielestä tosi outoa ja just niinku sen mun DMT-kokemuksen jälkeen se on jotenkin vahvistunut, että siksi mä nykyään uskon esimerkiksi, että on joku suurempi voima, koska toi olisi niin kuin täysin järjetöntä tämä kaikki meininki täällä. Et kun sä DMT:ssäkin, kun sä näet sen toisen ulottuvuuden, niin et sä tajut, että sä oikeasti vittu tiedä yhtään mitään, että mitä tässä maailmassa tapahtuu. Et siksi on, eikö se sun puoliso käy tosi paljon niissä seremonioissa? No me käydään molemmat, joo. Okay, meillä on käynyt pari kertaa useammin kuin minä, mutta ollaan varmaan viikon päästä taas menossa, kun meillä tulee suomalainen vieras. Joo, se on harmi, kun täällä Suomessa ei ole oikein noita. Että noikin mun on pitänyt sitten kokea jossain friendillä tai sitten itse hankkia sitä, mutta sitä on tosi vaikea Suomessa saada. Ja sitten mehän saadaan, meillä on uskonto pakolaisuus hakemus. Mä olen Suomen ensimmäinen pakolainen kohta. No niin. Mutta mä en uskonnon takia, eli ajanhuaskaan meidän uskonto, niin sen perusteella me ollaan niin kuin. Eikö se ole se joku, missä on se puun kuva, se uskonto? Onko mulla, se on se elämänpuu, mutta mulla on sellainen kaulakorkylä jo, jossa se puukuva, mutta mikä mun uskonto nyt on, niin
spiritualismi, ehkä niin kuin, et niin kuin sä sanoit just äsken, että kun sä käyt siellä toisella puolella ja sä näet sen toisen ulottuvuuden, niin sekin, kun sen näkee, sun ei tarvitse uskoa, kun sä oot nähnyt koonnut. Sä et tarvitse mitään kirjaa, sä et tarvitse mitään, sä vaan tiedät, että on joku, koska se on liian järjetön tollakseen unta se paikka. Juu, se on kokonaan toinen paikka. Et ei siinä ole, ja sitten kun se ei ole kolmiulotteinen paikka, vaan, tai se voi olla myös tavallaan, mutta et kun sä niinku tajuut, että se mitä sä näet näillä, niin on vaan murto-osa mitä oikeasti on. Joo, ihan siis yksi karva vaan, niinku, että se on niin järjestä. Sitä on vaan mahdotonta niin kuin sanoa, laittaa niin kuin sanoiksi, kun ei ole sanoja, joilla sä voisit kuvaa sitä. Ei ole olemassa sellaista, niin kuin, että se on... Sitten mä mietin tosi paljon noita uskonnollisten kirjojen kirjoittajia, että onko ne trippailut, koska esimerkiksi mä en ollut ikinä kuullut vaikka arkkienkeli Samaelista, joka kantaa viikatetta ja on enkeli. Ja sitten mä näin yhden tripillä sen ja sitten mä menin kirjoittaa Googleen, että kellä enkelillä on viikate, niin sitten sellainen olikin oikeasti olemassa. Ja sitten mietin, että mitä helvettiä tämä nyt on, että miksi mä voin nähdä tuollaisia uskonnollisia hahmoja, mitkä pitäisi olla periaatteessa fantasiaa niin kuin siellä paikassa. Että onko se luokse, se on ihan mahdoton tulla mun mielestä, kun en mä ikinä edes kuullut tällaisesta kaverista. Että mä en niin kuin tajua, että miten, en mä, mulla ei ole mitään konseptia, että mä ymmärrän, että miten toi koko juttu toimii, mutta se vaan niin kuin myös sai mut tajua sen, että en mä tiedä mitään. Ja mun on turha just niin kuin vaikka sanoa mitään NATO-kantaa, koska en mä tiedä tarpeeksi. Että mä voin sanoa, että se ehkä antaa sen enemmän sen perspektiivin siihen, että et pitää olla nöyrempi ja niin kuin, sä et voi olla aina oikeassa ja aina tietää ja tälleen ehkä. Ei kukaan meistä tiedä kaikkea täällä. Kaikki on havitut päättömiä kanoja, vaan on sinkoilee suuntaan ja toiseen. Jotkut sinkoilee omaan suuntaan ja jotkut sinkoilee sinne, minne suurin iso massa menee, että se vaan erkanen muusta, tiedätkö? Sitä ei täällä kukaan tiedä, hevon vittuukaan mitä. Ei yksikään ihminen tiedä, hevon vittuukaan tästä paikassa oikeasti. Niin kuin, että... No, siksi mä just mietin, että kun noi, aina noi kaikki vaikutusvaltaisimmat ihmiset, ne aina uskoo tosi paljon esimerkiksi just esoteriikkaa ja spiritualismi, jossa katot Suomessakin rappareitten, kun ne on rakentanut Helsingin melkein kokonaan, jossa katot niin kuin noita patsaita ja noita maamerkkejä ja kaikkea, että onhan niillä pakko olla jotain niin kuin tietoa myös tosta paikasta, jos ne niin kuin, niin, en mä tiedä. Mutta mä oon sitäkin miettinyt niin kuin tosi paljon, että osaako ne sitten navigoida täällä noin superrikkaat täällä maailmassa vaan paremmin, koska ne tietää jotain, mitä me ei tiedetä. Niin onhan niin kuin luonnossa on tosi paljon substansseja, jotka laajentaa ja mahdollistaa niin kuin pääsyä tuonne toiselle puolelle, niin kuin ajahuaska, DMT, psilosybiini. Aasiassa oli kans joku tämmönen erikoisjuttu, minkä nimen mä en muista. On näitä muutamia olemassa, jotka niinku, ja ne on luonnossa kasvavia substansseja nimenomaan, joka tekee siitä just sen, että se ei ole mikään, että se on kehitetty, vaan se on oikeasti tuossa, se on se kasvi, syöt siitä, niin sit sä pääset toiselle paikkaan, eikä tarvitse enää sanoa, että on totta tai en mä usko, vaan sä koet, sä näet sen, niin se on niinku, sen jälkeen sä tiedät. On myös sellaisia ihmisiä, jotka tekee niinku, sit vähän niin kuin egoistisen tai ne yleentä itse olikin saatana Jumalan tasolle, että ne on nähnyt, kokenut jotain, ja sitten niin kuin, se on ihan niin kuin, siinä on mennyt kyllä perseellä puuhun ehkä mun mielestä, mutta ja sitten on kaiken näköisiä hulapalaa juttuja kanssa olemassa tietysti, että kaikilla on omat uskonsa sun muut, mutta jotkut uskoo vahvemmin kohtaloon, jotkut uskoo taas vapaaseen valinnanvaraan, who knows, mutta toi on totta toi, mitä sä äsken sanoit. Tässä mulla on hauska tarina, minkä mä kuulin just tältä kaverilta, tältä Hakalan Tonilta, joka oli 12 vuotta täällä Brasiliassa elinkautisen istu. Ja yhdessä vaiheessa hänet laitettiin, hän oli kokonaisuudessaan joku 7 kuukautta eristyksissä, pimeässä sellissä, alasti, ilman mitään. Että se on niinku betonipaikka, missä sä nukut betonilattia, siellä menee rottia sun muita, ja sä oot 7 kuukautta alasti tälleen, ja sulle annetaan 800 kaloria, tietysti päivässä riisiä ja papuja, ja niinku se, sen tyylinen mesta. Ja se sanoi semmoisen, että sillä kävi sellainen uskomaton kokemus, se oli 7 kuukautta, ja sit se oli niinku luovuttanut, että se oli niinku, että se vaan oli, että se ei enää tiedä, kuka se oli, ei se osannut suomen kieltä enää, että se oli, ei se puhu, tiedätkö sä, se oli ihan niin kuin, että se ei enää tiedä, mikä sen nimi on, mikä päivä, minkä ikäinen. Se oli ihan niin kuin, se oli niin kuin totaalinen nolla resetti niin kuin sille ihmiselle. Että, niin kuin,
ei sillä ole mitään enää, mikään ei toimi, sisäelimet ihan vittuu, varmaan mennyt se rasvaa yhtään, se on ihan nälkän nääntynyt, pärisee kylmässä vaan, kun oltaan Brasilias kanssa aika kylmä välillä. 7 kuukautta alasti ollut siinä vittu, ja se oli sellainen kuin jotain pieniä partateria tai jotain muilta vangelta, ja se oli niin kuin, että nyt hän enää jaksa, että ensi kerralla kun ovi aukeaa, se hyökkää niiden vartijoiden kimppuun ja yrittää tappaa ne, ja sinne tappaa se luultavasti siihen, että se oli jo silleen luovuttanut kokonaan, ja se ei enää tiedä, kuka se oli, ja se oli vaan niin kuin ihan ihmisraunio siinä. Ja sitten se oli niin kuin vapissut siinä lattialla jotain, ja sitten siellä on tullut sellainen niin kuin läpimennyt kokemus, ja tämä kaveri oli siis aikaisemmin jo kokenut ajahuoskat kaikki läpi, eikä se oli, niin kuin, se oli käynyt jo siellä substanssien kanssa, ja sitten siellä tuli sen totaalinen nollaresetti, egoistinen kuolema siinä vitun vappi. Että se ei enää ollut mitään, tiedät sä. Vähän sen sama, mitä DMT:ssä tulee. Joo. Ja se oli tehnyt sen päällöksi hyökkää kimppua. Sitten sillä oli tullut sellainen kokemus, ja tästä sä tykkäät. Oli tullut kirkas enkeli, tai joku tämän tyylinen hahmo. Ja sillä oli ollut se viikate, josta sä äsken puhuit. Joo. Ja lyönyt sillä viikatteella sitä rintaan, ja sitten se oli havahtunut. Ja samaan aikaan, kun se oli sitä viikattelista rintaa, se vankisellissä oli lamppu, joka ei ikinä palannut 7 kuukauden aikana. Ja se syttyi palamaan, se lamppu, ja se valo jäi päälle. Ja se ei ollut niinku kokemus. Ja sitten se niinku havahtui, että ei tässä ole vittu mitään hätää. Että sai niinku ihan uuden startin taas. Ja sitten seuraavan päivänä tuli ne katsoivat vankivartijat, että mitä vittu tuo lamppu palaa yhtäkkiä. Niinku. Sitten on niinku kysynyt siltä, niinku, että kuinka sä voit? Niinku, että ne on niin pitänyt sitä 7 kuukautta siinä. Nehän vaan kiusasi, ne vanginvartijat on ihan sairaat siellä. Ne on vaan niin kiusannut sieltä, että se kertoo aika rankkoja tarinoita. Ja se oli vaan hymyllä. Ei tässä mitään. Niin kuin, se oli saanut uuden resetin. Ja sitten ne oli niin kuin, että okei, he pääsivät sen pois siinä päivänä. Niin sitten se loppui se kidutus siellä. Ja ne oli kertonut sitten se vanginvartija, että enää läjillä oli joka kerta kyllä aseet. Niin kuin, ja ne ootti vaan sieltä, että milloin se pimahdin, ne pistää sen laukauksen, ne saa niin syyn tappaa sut siihen. Niin kuin. Ja se on päättänyt, se lähtee. Ja sitten silloin on tullut se välintulo siinä. Ja, mutta ei ollut pelkästään, että tämänkin voisi joku selittää, että joo, se on hallusin, että se oli niin huonossa rasvaprosenteissa ja niin pitkä kidutus ja ne olotilat. Niin, että käytin, niin kuin, että, mutta mistä se vitusta se vitun valo syttyi sitten samaan aikaan sinne, se eka kertaa palo. Tämä oli aika uskomaton kokemus sillä, että Et jos joku sanoo, että joo, mä meditoin, mä pääsin pitkälle, mutta jos sä vertaat sitä, että sä vähän laitot silmät kiinni ja ajattelit olevasti nolla versus se, että sulle tehdään tuolla 7 kuukauden totaalinen ihmiskidutus tavallaan, niin, kun, niin mä vahvasti väitän, että aika harva ihminen varmaan voi olla niin kuin spirituaalinen, että se pääsisi niin kuin ilman mitään DMT-substanssia. No, joo, siis sehän kuulemma ihminen erittää sitä unien aikana, mutta sitten voi tulla jotenkin random piikeissä vissiin sitä enemmänkin. Et sekin oli jännää, että mä itse asiassa silloin poltin changaa, ja mä poltin sitä liian vähemmin, niin mä näin sen mä luulin eka, että se oli kuolema, kun se oli mun joka puolella. Se oli niinku monistettu mun koko näkökenttää, kun mä sulin silmät, ja sitten mä en päässyt läpi, ja sitten mä uudestaan, ja sitten mulla meni lopuksi hermot, mä kaadoin ihan helvetistä sitä changaa. Se oli jotenkin huonosti miksattu. Ja sitten mä herään avaruudesta sen läpimenon jälkeen, se kantaa mua sellaisessa isossa avaruudessa, silloin se viikata kädessä, ja minä toisessa kädessä, sitten sillä oli sellainen mahdoton semmoinen fraktaali semmoinen rakennelma sen tässä jossain alhaalla, niin kuin jalasta tai jostain niin kuin meni. En mä tiedä, se jotenkin piti sitä, se oli vitun kummallinen. Ja siinä oli portaali ja sitten se heitti mut sinne portaaliin. Ja sitten mä heräsin pikkuvauvana, mun lapsu, mä oon ollut pikkuvauvana sängyssä. Ja yksi kaveri valvoi mua, sitten se ihmetteli, mä rupesin vaan hymyilemään ja vajosin sohvalla, vedin vaan peiton päälle, mä olin niin onnellinen. Kun mä muistin, että musta vieläkin asuu tavallaan, mä rupean itkettään, mutta musta vieläkin on se pikku lapsi, mikä mä oon ollut silloin vauvana tavallaan, että se ei ikinä katoa meistä. Ja sitten musta tuli enemmän empaattinen taas. Että se antaa jotenkin lahja joka kerta, että mulla on ollut hirveitäkin kokemuksia, vaikka että sellaiset jättiläismadot syö, mutta tai jotkut insektoidit leikkaa mun päätä auki ja kaikkea tollaista. Mutta jokaisen taas hirveän kokemuksen jälkeen mä oon muistanut mun traumaattisia kokemuksia, vaikka nuoruudesta ja lapsuudesta, jolloin mä oon niin kuin saanut tavallaan apua siihen, että ennen mä saatoin räjähtää ja ruveta huutamaan.
Niin sitten mä muistin sen, että vaikka että faija tukisti ja huusi mulle lapsena, siitä tuli se mun häiriökäytös, että mä huuran ne raivoon. Että se niinku antaa tavallaan sellaisia guidelineja. En mä edes tiedä, mitä sellainen ajahuaskakokemus tekee, koska sä oot siinä tosi kauan. Toi DMThän on vaan sellainen vilkahdus tavallaan. No, mä voin selittää aika helposti. Se ero on melkein täysin sama, kun sä poltat kannabista ja sä syöt kannabista. Sä poltat, sun nopeat lähtee pois. Kun sä syöt, niin se on pitkä reissu. Ja se on aika helpommin osaa ottaa vastaan niitä ohjeita näin. Mutta ajahuoskassa on myös vaikeampi päästä irti. Että se DMT, kun sä poltat, niin sit on paljon se on niin räväkkää, se on niin nyrkki naamaan tyylisesti, niin sitä vaikeampi vastustaa, kun ajahuoskansa pystyt egoistisemmin paremmin vastustaa, että sun täytyy meditoida ja olla siinä seremoniassa mukana, ja ne shamanit auttaa sua päästään irti, ja sit tulee pidempi reissu. Mutta se jotkut ihmiset, niin ne ei pysty irrottautumaan, ne ei koe mitään, että se tapahtuu tosi monesti ajahuoskassa, että ei mitään tapahdu. En mä huomannut mitään, mä joon, se ei mitään tapahtunut. Sitäkin tapahtuu tosi paljon. Joo, DMT on kyllä ihan mahdoton, vaan se on ihan hirveä tunne joka kerta, kun se Se kuolet joka kerta, ja se kuolema on kauhean hauskaa, että se voi olla hirveä kokemus, ja se voi olla pahoja näkyjä, mitä niin kuin sä sanoitkin, mutta se sitten kuitenkin ja antaa sulle. Ja mä oon kiitollinen kuitenkin aina jälkikäteen, vaikka on ollut mitä hirveä kokemus. Ja se olo tulee jälkeenpäin, on niin kuin, että ai vittu, tämä elämä on kyllä on tämä ihan hieno paikka, ja ei tässä mitään hätää. Niin, kyllä. Sä oot niin merkityksetön ja pieni olento, ja sä oot se, fuck it, ei mulla ole mitään hätää, jos voiko laskuja niin maksamatta tai jotain, niin kuin, että ei toi ole maailmanloppu, mitä vittu mä oon tostakin stressannut. Niin kuin, että. Kaikista hirveä kokemus oli se, kun mä tykitin 100 milligrammaa DMT, että se ei ollut mitään hirveä fiksua touhu. Että siihen tulee muistinmenetystä, ja se meni niin nopeasti, että mä en pysynyt perässä, ja kato, kun mä kävin eka yhdellä tripillä, mä näin seksikkäät sellaisia liskonaisia. Mä olin jossain sellaisessa pimeässä diskossa. Mä olin ihan, että wow, vittu, mikä tää on siisti mesta. Ja ne niinku kiehtoi mua ne naiset, mutta sitten ne pelotti mua myös samaan aikaan. Ja sitten mä menin keittiöön. Oliko nää niinku... Oliko nämä ihan ihmisnaisia vai oliko nämä sitten... Niin jotenkin sellaisia liskomaisia naisia, mutta ne oli vitun seksikkäät. Mä olin niin jossain klubilla, missä oli varjoja ja kaikkea pimeää. Mä en ole ikinä ollut tuolla. Okei, mitä vittua. Mulla oli sitä vielä jäljellä ja sitten mä ajattelin, että no vittu, pistetään 100 milligrammaa tuonne. Mä haluan pidemmäksi aikaa, mutta en pystynyt ajattelemaan siinä alastulotilassa, että se on vittu vaarallista, kun sun aivot niin kuin ylivirittäytyy siitä. Ja sittenhän mä niin kuin... Mä en edes muista kunnolla sitä alkutrippiä. Mä näin lastenhuoneen, mikä dekonstruktoituu objekteiksi, vähän niin kuin leegoiksi. Sitten se rakentuu uudelleen ja tällaista vauhtia. Sitten kaikki meni niin nopeasti, että mä en pysynyt perässä. Mä en muista siitä alkutripistä mitään. Ja sitten lopuksi siellä on sellainen lääkärin tuoli, missä on niin kuin ääriviivat vaan ihmiset. Siinä on sirkkeleitä ja kaikkea. Niin kuin mä katson ulkopuolelta sitä. Ja sitten se oli ihan helvetin pelottavaa. Mutta sitten se loppu oli taas komedinen. Sieltä aukesi sellainen valoluukku sieltä alareunasta. Ja sitten siinä oli niitä jotain insektoideita. En mä tiedä, mitä reptiliaaneja ne oli. Ja sitten kaikki niinku silleen tällaisessa kaaressa niinku meni sinne valoluukkuun. Ja sitten vilkutti mulle, hei hei. Ja sitten mua nauratti vitusti sen jälkeen. Mutta sekin mulle taas antoi sellaista niinku vapautusta. Mutta mä en suosittele sitä. Yli 50 milligrammaa DMT on ihan vitun tyhmää touhua. Siis mä oon... kerran koenut sen DMT:n ja 5-MeO-MDMT, niin siitä mulla on niinku lukuisia kokemuksia, että se on sellainen, niinku, että se on se, jos mä voin suositella jotain, niin mä sanon, että se on niinku ehkä jopa paras aloittaa, ja sen jälkeen, niinku, siitä on, sen jälkeen se on niin helppo irrottautua siitä, se on niinku se nyrkki naamaa, niin sen jälkeen psilosybiinit ja kaikki muukin, niin ja mä opin siitä niin paljon meditoimista, ja se on semmoinen, mikä pelasti mut kokonaan masennukselta. Ihan niin kuin se poistui masennus. Eikö sä saanut masennuslääkkeitäkin jossain? Joo, ja mä söin niitä silloin, kun mä vielä menin sen. Sitä ei missään nimessä. Se kyllä, se on hengenvaarallista. Äkää vittu. Siis, me tehtiin sopimus, että jos mä kuolen tähän, niin se on ihan fine. Mä laitan kirti mun salasanoja ja kaikkiin. Mä antakaa Vataselle tää ja antakaa mun vanhemmille tää lappu. Ja että jos tästä lähtee henki, niin sit, niin kuin, se oli fine. Me sovittiin, jos niin kuin, että tehtiin sellainen, niin kuin, että se on ihan ok. Mutta mä olin niin masentunut, siksi mä olin ihan fuck it. Ja mä en mennyt siis siihen sen takia, en mä toivoisin saavani masennuksen parantumista. Mulla ei ollut, mä en edes ajatellut, että se voisi loppua. Mä vaan tiesin, että
mä jotenkin uskon jo kohtalon silloin. Ja mä jotenkin ajattelin, että mun kuuluu tehdä tää syten tai saveen. Mutta jotenkin universumi toi mut sen pisteeseen. Mä tiesin, että siinä on tiettyjä juttuja, niin kuin tsik, tsik, tsik. Planeetat oli vähän niin kuin kohdallaan, tiedätkö? Ja se on vaan niin kuin, että mä yhtäkkiä mut tuotiin semmoiseen paikkaan, että nyt sulla on tää mahdollisuus. Mä sanoin, että mä en peräänyt, mut vaan niin kuin jotenkin universumi kuljettu siihen pisteeseen, tiedätkö? Ja siksi mä sanoin, että ihan sama, että jos lähtee henki tai mitä ikinä, niin mä olin niin kuin valmis siihen. Että sen takia se ero, ja sen takia se toimikin mulla niin hyvin, kun mä olin jo valmis, ihan sama vaikka kuolen, että siitä oli niin helppo irrottautua, tiedätkö, kun monet ihmiset pelkää kuolemaa ja korona pitää maskeja päässä, niin on semmoisesti, niin vittu sä menet ajahuoskaan, niin ei se tee sulle yhtään mitään siinä vaiheessa, kun sä pelkäät sitä ja sä niin varot kaikkea, niin sä oot tämmöisessä kuoressa koko ajan. Mä olin jo sillä ihan sama, niin kuin, että joku laittaa aseen sun ottaa ja sanoo, haluatko kuolla, mä sanoin, vedän liipasimesta. Mä olin sellaisessa tilassa, niin se oli niin helppo irrottautua. Tietysti sen kokemuksen jälkeen mä arvostin omaa elämää niin paljon, että se, kun mä pelastaudun ihan oikeasti siitä, koska tuommoisella mielellä on aika huono elää. Niin kuin. Joo, mulla kai masennus ollut se noiden jälkeen, mutta mä oon huomannut sen, että se kriippaa sulle takaisin, jos sä et toista sitä kokemusta vaikka puolen vuoden tai vuoden välein, että se voi tulla niin kuin takaisin tavallaan jostain vanhoista muistoista vähän sitä sellaista alakuloisuutta, mutta joka kerta kun sä käyt siellä, niin se vaan häviää, koska sit sä taas muistat kunnolla ja oikeasti, että se on niin kuin vähän hassu, se on vähän kuin uni se kokemus. Siis tiedätkö mitä? Sä tykkäisit puhua mun tyttöystävän kanssa, koska mulla on omia kokemuksia, mutta kun mä oon niin huono laittaa näitä mun kokemuksia sanoiksi, ja mä en myöskään jollain tapaa hirveästi, koska mulle on sanottu, että mulla on näytetty se, mikä mä oon ja kuka mä oon ja mikä mun tehtävä on, mutta mun tehtävä ei ole olla sanansaattaja tässä asiassa. Mutta taas mun tyttöystävälle on sanottu, että ja se ymmärtää näistä asioista vähän enemmän, ja se osaa puhua ja käyttää näitä sanoja oikealla termeillä, niin sä tykkäisit, sun kannattaa joskus jutella Melissan kanssa, tai ottaisi vaikka leveliin vieraaksi, tai joo, jos te puhutte, mä en tiedä puhutteko te näistä asioista ollenkaan, mutta se osaa. Joo, mä tosi avoimesti puhunut, että kun mun mielestä se on niin kuin, että tällä hetkellä mutta todella monet nuo uudet tutkimukset, vaikka stressiperäiseen häiriöön ja sitten masennuksia kaikkiin, niin tuolla Britanniassa ja esimerkiksi Australiassa, ne kaikki tukee tätä psykedeelihoitoa, koska sillä pystytään hoitaa se mieli kuntoon todella nopeasti. Et se on niinku älytöntä esimerkiksi, miten masentunut ja alakuloinen mä olin ennen mun ekaa DMT-trippiä, ja sen jälkeen mä olin vaan mua jotenkin huvitti koko juttu niinku sillä tavalla. Kun susta revitää tavallaan se henkisyys tässä meidän materiaalisessa yhteiskunnassa niin ulos, ja sitten kun sulle näytetään niin kuin fyysisesti, että se on oikeasti olemassa, niin sitten tulee ihan uusi niin kuin meininki. Joo, se on niin kaunista vaan, että se on ihan uskomatonta. Palataan vielä nopeasti tuohon leveliin, että mikä on sun tai teidän, mikä teidän tavoite on siinä koko, se toi teidän konsepti on niin semmoinen, niin kuin, että se on niin hieno, niin tykkään, mä oikeasti fanitan tuota teidän juttu, mitä te teette. Onko teillä jonkinnäköinen, tai voitteko te sanoa, että mihin te yritätte viedä tuon jonkinnäköinen maali tai tavoite? Siis meillä on vähän kanssa johdatuksen kanssa tehdä ja silleen, mutta mulle vaan tärkein on se, niin kuin ymmärtää ja jakaa sitä tietoa, että mä ymmärrän, miten asiat toimii, ja sit ton ohjelman kautta muut voi ymmärtää, miten asiat toimii. Et kun meitä pidetään oikeasti ihan jonain botteina täällä ja semmoisina orjakansalaisina, niin jos me yhdessä viisastutaan, niin sitten me, niin kuin sen takia mä jaan aina kaikki tiedot, ne historiajututkin, mitä mä sain vaikka Roomasta, niin mä olisin voinut istua perseelläni niiden päällä, mutta mä laitoin ne heti kaikki jakoon. Kato, tota mä meinaan. Mä oon toi. Mä istun perselläni sen tiedon ja sen näy ja niiden asioiden kanssa, joka mulle on annettu. Kun mulle vähän niin kuin näytettiin, että ei ole mun paikka levittää. Taas Melissalla on taas toi sama juttu kuin sulla. Että sehän puhuu ja puhkuu ja antaa vaan ja levittää sitä samalla tavalla. Ja toi on just tuo, miksi mä tykkään. Että te olette just se, joka niin kuin, anteeksi, jatka vaan. Sen takia mä myös tykkään kuunnella jotain ihan hulluukkoa niin kuin silleen, että et vaikka joku olisi leimattu monesti vaikka ihan sekopääksi mediassa ja tolleen, niin sit mä oon huomannutkin, että no, nämä on ihan ok tyyppejä, että ehkä nämä niinku, että
ja sitten on meillä ollutkin sit sellaisia oikeasti hulluukkoja, mutta on mielenkiintoista niinku kuunnella erilaisia ihmisiä, on se tausta tai se mielipide tai ideologia, mikä vaan, koska mitä enemmän sä ymmärrät erilaisia ihmisiä, niin sitä fiksumpi susta tavallaan myös tulee, että sä pystyt katsoa muiden perspektiivistä, ja sen toi DMT teki mulle kanssa, että mä niinku pystyn hyväksymään myös muiden perspektiiviä, että vaikka mä en halua elää samalla lailla kuin joku muu, mutta mitä helvettiä se mulle kuuluu, en mä voi sanoa toiselle, vaikka mun serkku on krishnamunkki ja mun mielestä se on vähän hullua homma olla siellä temppelissä ja tehdä niitä palveluja ja nukkuu siellä välilöitä jossain pikkukopissa, mutta jos se tuo hänelle onnellisuutta ja hän ei vahingoita muita, niin kuin nyt tämä on esimerkki. Että näitä on niin paljon niin kuin näitä tällaisia juttuja, niin mikä helvetin moraalivartija mä oon niin kuin sanoa muille, että miten sun kuuluu elää tai miten sun kuuluu käyttäytyä. Niin kuin se on mulle, niin kuin mun mielestä ihmisten pitäisi saada olla vapaita tästä meidän rahajärjestelmästä, kaikista pitäisi pyrkiä eroon, että ihmiset vois tehdä just sitä, mikä, niin kuin sä sanoit, on tarkoitettu ehkä niille, eikä sitä, että ne joutuu olemaan tuolla vaikka pesee vessoja tai jonain lähihoitajana vuosikymmenet, niin kuin, ja sitten ne ei ole onnellisia, ne yrittää vaan selvitä päivästä toiseen, että ne saa laskut maksettua. Mutta kun mä en tiedä, miten se onnistuisi niin kuin tommoinen järjestelmää sitten. Niin, no siis tässä me vähän päästään tuohon, niin kuin, että demokratia, kommunismi, kapitalismi, kaikki, mikä vetoo sinua ja mikä ajaa sitä sun asiaa. Mä sanon ihan rehellisesti, että okei, ajahuoskana noin tiputtanut musta, että enää sä näe musta mitään kultakoruja ja näin. Mulla on tippunut se, ei sillä, etteikö mä tykkäis kultakorusta näin. Mun mielestä on se vitu siistiä, jos oot kuin kredit, tiedät sä hampaassa sun muuta. Että, kyllä mä ymmärrän sen. Mä tilasin uudet timanttikirjallisit. Okei, no mä tykkään, mä halusin joskus. Mä tykkään noista koruista sitä varten, kun ne on tavallaan sellaisia modifiereita, vähän niin kuin toi mun Porsche, että se vaikuttaa ihmisiin eri tavalla ja sut muistetaan silloin helpommin. Että esimerkiksi kun mäkin teen vaikka somea ja tolleen, niin mä haluan, että jengi tietää mut silleen, että jos mä ajaisin jollain Datsunilla ja pukeutuisin verkkapukuun, niin ei kukaan muista sua. Että se on niinku tavallaan myös semmoinen, vähän niin kuin DMT-jälkeen mä oon ruvennut enemmän vaan ajattelemaan silleen, että vähän niin kuin GTA-vitosesti, että kun sä pelaat siellä muiden online-pelaajien kanssa, niin sullahan räväkät asut ja vittu modatut autot ja kaikki. Että jengi muistaa, että hei, toi on toi vittu Pekka tuolla, että vittu, sillä on siisti autoja, niin kuin tälleen, että tätä pitää vähän pelatakin tätä maailmaa, eikä ole niin välittää, miten muut ihmiset ajattelee susta, koska onko se silloin onnellinen, jos sun tarvii koko ajan pelätä jonkun reaktioon johonkin, mutta sitten kun jengi huomaa, että no toi on vaan joku hulluukko, niin sitten ne antaa myös sun niin olla enemmän rauhassa tavallaan ja hyväksyy sut, kun ne tajuu, että sä oot tommonen ihminen. Ja siis jos sä oot niin kuitenkin täysin järjissä, sä et vahingoita muita. Niin. No mä oon ihan täysin, mä siis niin allekertoin ton kaiken. Niin kuin esimerkiksi äijälläkin on hullut kädet, tiedät, se iso ja parta ja tatuointi, nimenomaan. Että jos mulla olisi näitä, niin mulla olisi sitten ne kredit, tai mulla olisi joku juttu koristenaamassa. Mä ajattelen niin kuin parta, tatuoinnit, lihakset. Se on kaikki vasta sun oman valkoisen minän tai sen valkoisen lampan koristelemista. Jos on valkoinen lammas muiden valkoisen lampan joukossa, miten sä erotut? Jos sä haluat erottua ja tehdä sosiaalista mediaa, sun kuuluu poppaa esillä, ole vähän räikeä ja sun pitää olla joku juttu, mutta jos sä näytät samalta kuin kaikki muut ja sä teet samaa kuin kaikki muut, no sen takia sulla on Instagramissa 300 seuraajaa, siellä on 20 seuraajaa sun storeissa, koska se on vähän sama, että kaikkia me melkein tehdään somea. Mutta se, mikä erottaa ja mikä tuon on se, että sulla on niitä räikeitä juttuja, sanajuttuja sun muita ja sä erotut hahmona. Että tämä on just se, miksi mä tykkään tavallaan koruista näin. Se, mikä rahaan... Hauska juttu koruista, mutta hävisi mun 7,5 tonnia, tai oli se oikea arvo uutena kuin 15 tonnia, mulla tippui se johonkin. Mä en tiedä, onko se mun himassa vai onko se autotallissa, joku on löytänyt sen, koska ei se voi nyt olla missään muualla, sen verran mä tiedän. Mutta en mä ota siitä niinku stressiä, että se löytyy, jos sen pitää löytyä. Kun siis mä oon nyt treenannut tosi paljon, niin mulla ei pysy enää sormukset. Niin joo, aivan. Ja niin mä vaan huomasin, että yksi sormus puuttumat. Voi helvetti, mihin saa tarvinnut.
Et se on niin kuin, joo, toi on tuossa painon putoamisessa ongelma, että sitten en mä jaksa, mä en vaan nyt enää sit pidä sormuksi. Mä ajattelin, että no nyt pitää olla näin, että en mä jaksa mennä uudestaan niitä teet tai silleen korjauttaa, että ne on pienemmät, koska mitä jos mä lihonkin takaisin, mun pitää taas korjata, niin mieluummin mä oon ilman ja sitten, niin. Vatanenhan laittoi sen sormuksen useasti kaulakorun roikkumaan, kun katsoi sormet vaihtokokoa, että ai se siinä, siinä kato. Ei tarvitse vaihtaa sitä. En tajunnutkaan tuota häkkiä. Ja, ja sitten aina, kun se on taas sen painoinen, niin sitten se taas laittaa sen sormeen, kato se. Aina dietillä kaulassa ja sitten läskinä se laittaa sen sitten sormeen. Niin. Silläkin on siistä ja autoisin Vatasen. On sillä jo kanssa. On kyllä. Sehän laittaa ainakaan tuon auton, muijan auton, prätkän, kaikki pitää olla samaa väriä ja kaikki teippaukset pitää olla samanlaiset, että se mahtuu siihen sen ulkonäköasian. Joo. Se on ihan hauska niin, silloin. Sillähän on tosi paljon seuraa, että sehän on tosi hyvin tehnyt tuon sen markkinoinnin. Kyllä. Se on ihan mestari siinä, se on Suomen paras somettaja mun mielestä. Että se, ja se on hauska, kun mä tutustun siihenkin tyyppiin, niin kuin tämän kaverin ystäväksi mä kutsun, niin silloin kun se oli Securitaksen vartija, ai se tiedäsi 10 € tunnilla, tiedätkö, mä näin, kun se teki sitä hommaa. Ei ollut somea. Ja me oltiin kavereita silloin, ja sitten mä oon nähnyt, niin kuinka se niin kuin tehnyt. Kasvaa tämän. Tuota. Juu, niin mä tiedän sen tarina täysin, niin se mä nostan hattua siitä. Joo, toki on niin kuin tosi silleen, että mäkin olisi mun kaverit menestynyt, niin mä oon tosi onnellinen. Tosi moni ihminen, niin ne rupeetaan kyräilemään ja olisi silleen ärsyntynyt, että kyllä mäkin olisin keksinyt toi ja kyllä mäkin olisin tehnyt toi. Mitä helvettiä? Niin kuin mun mielestä jos joku tekee paljon rahaa ja sillä menee hyvin, niin sehän on siisti juttu. Niin. Ja mun mielestä sen takia just, kun sä sanot, että toi on kaunis asia ajatella, että kun miten sä sanot, että jos sä siivot jotain vessoja ja sä maksat, sä just rahaa, että sä pystyt elämään ja pyöristellä sen satanan NPC-bottina tässä yhteiskunnassa käytännössä. Rumasti sanottuna en mä ihan tarkoita, mutta jokainen voi ehkä pikkusen allekirjoittaa tuota juttua. Niin jotkut taas on sellaisia, ei ne ole tehnyt töitä samalla tavalla kuin vaikka Vatanen. No ansaitseeko sä saada ne vittu Lamborghini? Niin no ei vittu todellakaan. Se äijä painoi ihan vitusti hommaa. Mä käytän nyt Vatasta, mä en halua käyttää sua enkä mua esimerkkinä, että me ollaan tehty niinku, vaan mä käytän nyt vaikka Vatasta esimerkkinä. Kyllä mäkin silloin, kun mä kävin sen verran, haluan sanoa, että kun mä kävin päivätöissä, niin mä tein silti himas aina muita bisneksiä. Joo, nimenomaan. Siinä. Ja sieltä sitä kertyy sitä munaa, ja sieltä otit sen munan ja laitat tohon korin kasvamaan, ja se taas puhki kukkaan, ja sitten sä että omalla duunilla ja ahkeruudella se, että sen takia mä sanon, että mä oon kuitenkin vähän, vaikka mä oon ajahuoska näin, mä tykkään kapitalismista. Se, minkä sä oot omalla ahkeruudella rakentanut. Niin puhdas kapitalismi, sellainen, että ei ole mitään noita keskuspankkipersereikiä, vaan että me vaihdettaisiin mieluummin vaikka oravan nahkoja keskenään, niin se on mun mielestä se oikeanlainen kyllä yhteiskunta pitäisi toimia. Että käydään kauppaa toisten kanssa ja ei ole mitään leikkirahoja, mitä nykyään on. Että just, että ne, tämän koronankin aika, mitä jenkit on painanut, jotain 10-40% lisää vaan rahaa tyhjästä ja sitten inflaatiolla se viedään kansalaisten taskusta, koska raha menettää arvoa, kaikki maksaa enemmän. Niin toihan on ihan järjetöntä, eihän tuolla kapitalisminkaan mitään tekemistä niin kuin tuolla systeemillä. Ymmärrätkö nyt, minkä takia mä halusin sut podcastia ja miksi mä sanon tässä alussa, että mä haluan tietää, kuka sä oot ollut, missä sä oot nytten ja mihin sä olet nytten, koska mehän ei oikeasti... Mekin ollaan vähän puhuttu niin tosi ohimenevaa DMT-juttuja sun muuta, mutta me ei olla puhuttu tälleen meidän uskonnoista, mitä me nähdään yhteiskunta, mitä me nähdään raha, materiaali, ja pallo ollaan tälleen, niin ihan vaikka kaksi äijää vaan keskustelee ja johon paskaa, ilman että me käydään jotain YouTube-kommenttia, live-kommenttia tässä läpi, tiedätkö? Mä halusin nähdä sut ja ymmärtää sut ja tuoda ihmisille myös sen käsityksen, koska mä en tiedä, mä en ole nähnyt jokaista minuuttia leveliä, mutta kuinka moni levelin kuuntelija tietää esimerkiksi näitä juttuja susta niin kuin taustasta ja mistä sä tuut, mihin sä meet, mistä sä oot ylipäätään kotoisin, minkä ikäinen sä oot, miten sä oot luonut tämän kaiken, onko sulla kuinka paljon kontakteja ympäri maailmaa, niin kuinka moni ihminen levelin kuuntelija ylipäätään niin kuin ymmärtää, kuka on Niko Gigasantti. Niin kuin. Niin tää on just se, miksi mä... Mikä? Anteeksi, mitä se meni? Gigasantti, okei. Okay. Sun luki, kato... Eikö sun sähköpostissa luki, ei kun kiansat, kato niin saatana. Miksi mä ajattelin sun giga? En mä tiedä. Okei, nyt se, now it makes a lot more sense. Santi, niin kuin sense. Joo, mähän kävin Roomassakin, siellä oli tube-video, meidän se suvun yksi päämies, se Rafael Santti, se maalari, se renesanssimaalari, niin sehän on haudattu sinne
Pantheoniin, ja sitten on tuolla rikas tavallaan toi sukunimi, että se on. Mutta se olisi paljon hienompi, vai mitä tarkoittaa Gian, koska mä ajattelin, että se olisi Gigan. Se tulee siitä, että et kun se suvun päämies, se on sellainen, mikä Pyhä Johannes vai mikä se on, se on niinku tavallaan semmoinen tosi kulttuurillinen suku, niin se tulee niinku Giovanni Santista ja sitten Rafael Santista se nimi tavallaan, että se okay. on yhdistelmä niistä kahdesta tyypistä tavallaan, niin kuin siitä isästä ja pojasta tulee se meidän suvun nimi. Okay. Et se on niin kuin, varmaan Brasiliassakin on paljon tollaisia nimiä, mitkä tulee just tai sellaiset kulttuurihahmosta, joka on perustanut sen suvun tavallaan, kun ennen vanhaahan ei ollut sillä tavalla niin älyttömästi tollainen sukunimi. Ja Suomessa on Matson, Matin poika, tai tiedätkö, kuinka pitkälti se tulee, no mun faijan perusteella ottaa nimi, niin tiedätkö, että... Joo, siis sehän on, kun täällähän tehtiin se joku sukunimireformi mun mielestä joskus silloin ruotsalaisten käskystä, että suomalaiset vaan otettiin kaikki, niin, kuin, niin sittenhän se vähän, joo, just sen takia jotain Mikkosia ja tollasia. Joo, joo. Et Suomellakin on tosi mun mielestä arvokas kulttuurihistoria, mutta sitten se on vaan sotien ja kaikkien orjuuttamisen jälkeen, niin se on vaan kiskottu pois niin kuin ihmisistä. Joo. Ja sehän johtaa siihen, että ihmiset ei ole sitten enää niin itse, niin kuin varmaan Brasiliassakin on tosi niin kuin patriottista jengiä, että ne haluaa olla brasilialaisia, ne on ylpeitä siitä, että ne on brasilialaisia ja niin kuin tälleen. No kun meillä on niitä Intia, tai meillä siis täällä on niitä niin kuin oikein, Intia nyt väärä sana, mutta kutsutaan nyt intiaaneiksi, niin kaikki ymmärtää no, alkuperäiskansalaiset, niin täällä on nyt intiaaneja ja itse asiassa aika läppä. Jotkut näistä intiaaneista myös kutsuivat itseään intiaaniksi. Niin ne on jopa niin kuin ottanut sen länsimaalaisen nimien omaa käyttöön, joka on tosi tyhmää mun mielestä. No, mutta toihan on vielä enemmän kulttuurihistoriallisesti. Ne edustaa tavallaan sitä heimoa. Kyllä, kyllä. Joo. Mutta joo, täällä on niitä, jotka on tosi ylpeitä taas heidän taustastaan. Mutta sitten on myös Brasiliassa niitä, jotka sanoo, no joo, meidän suku tulee tuolta ja tuolta päin Eurooppaa, koska se on kuitenkin, niin kuin, ei sitä hirveän pitkä aika ole. Niin, sehän on tosi sellainen, siellä on paljon eri kansoja vissiin sen brasiliaisen. Joo, että... No ehkä oli vähän huono esimerkki. Joo, Brasilia ehkä vähän huono, mutta kyllä joo kyllä. Odotetaan tähän loppuun vielä nämä häröt, tyhmät, hauskat kysymykset. Rikotaan vähän jäätä. Tässä on hauska juttu, minkä mä oon kysynyt pari kertaa aikaisemmin podcastissa. Mä haluan kuulla sun vastauksen. Sä saat hetkeäkään miettiä. Sä joudut autiolle saarelle. Sä voit valita 3 objektia mukaan, mitkä ne on. Satelliittipuhelin, sitä ei hyväksytä. Et just oli saada. Ei, sitä ei oteta. No, jonkun, millä mä saan kommunikaation, tiedätkö? Mutta jos et saa, sanotaan, että kommunikaatio kokonaan. Vatanen otti heti noin vitu satelliittipuhelimet mukaansa. Niin sanotaan, että sulla ei ole mitään mahdollisuutta olla yhteiskuntaan, ja sun täytyy selvitä 3 asialla, mitkä sä valitset. Oota hetki, mä suljen, kun tuossa tuo Telegram jotain pimputtelee taas. DMT, kilo DMT. Joku veden puhdistaja, että mä voin juoda sitä merivettä. Okay. Ja sitten, minkä kokoinen se saari on? Sanotaan, että se on sama kokoinen kuin Tom Hanksillä siinä. mikä se leffa nimi, mä unohdin nimeä. No sitten mä varmaan ottaisin... No helvetti. Veitsen, tai sitten jos mä halusin siitata, niin sitten mä tietysti ottaisin tietokoneen 3D-printerin, mutta niitä ei varmaan saa, kun jos sähköä. Niin sitten mä ottaisin ehkä veitsen, että mä voin tehdä kalastus jotain onkia, ja sitten... En mä tiedä. En mä saa päähän mitään muuta kuin, että mulla on veitsi, ja sitten kun mä oon lapsen ollut paljon mökillä, niin sä voit rakentaa kaikkea puista. Niin sitten mä voisin rakentaa ehkä lautan sillä, että... Mä mietin, kato, mä ajattelin heti, että machete tulee veitsi. Sitten mä ajattelin, kipinä kivet. Ja mä saan tehdä totta, mä en saatellut. Joo, kipinä kivet. No siinä ne sitten on. Kato, ne varmaan kestää ikuisuuden, niin sä voit kato, sä opettelet, siinä menee varmaan hetki opetella. Mutta ei muuta tekemistä. Sitten mä ajattelin, mä keräisin sadevettä, niin siitä ei tarvitse puhdistaa. Mutta mä ajattelin just, että jos sitä ei tule vaikka sadetta pitkään aikaa, niin sitä niin. Saa aina sieltä merestä. Joo, ihan fiksu. Okei, sitten. Tissit vai perse? Kyllä se perse on se juttu. Nice. Ilman analiseksiä vai ilman oraaliseksiä loppuelämä?
No ilman anaaliseksi ja sitten tuli muna aina tulehtuneeksi välillä. Ilman oraaliseksi ei voi olla. Mikäs ajatus tollasesta? Ei, jotkut ihmiset on niin, että sä ass man, kun sä sanot, että tii perse. Mä ajattelin, okei, okay, katsotaan, mitä seuraava kysymys menee. Okei, viimeinen. Onko kukaan samaa sukupuolta oleva yrittänyt iskeä sinua? Niin oikeasti tullut lirkuttelemaan? On tullut joo. Ei nuorempana varsinkin joskus. Mä muistan, mä olin Lahdessa oli baari sellainen kuin Diva ja sitten mä olin kuitenkin tunnettu. Mä kävin kamppailulajeissa paljon siellä ja sitten semmoinen kunnon geimies tuli iskeä mua ja sitten siinä oli mun treenikaverit, ne muijat. Sitten ne huomasivat, että tuli iskeä mua, niin sitten ne oli vaan joo väärä osoite ja lähdetään veneen. Niin kuin, että se oli jotenkin hauska silloin, vaikka ei mulla mitään vastaa niin kuin noita vähemmistöjä. Ei, eikö siis? Kukin tekee mitä haluaa makuuhuoneen puolelle, ei siinä mitään. Joo. Mulla on myös muutamia, mutta yleensä niitä näissä piirissä yleensä on sit se dominoiva ja sit se alistuva. Ilmeisesti. Niin ne näkee mut sellaisena karhuna, tiedätkö? Niin sitten semmoisia neitimäisiä poikia tulee aina välillä. Mutta sekin on niinku huvittavaa, että monesti mimmitkin näkee mut sellaisen, että mä tykkään jotain kuristaa ja läpsiä, niin mä oon kuitenkin aika pitkä ja iso kuitenkin, 190 senttiä. Mutta mä en itse niin taas tikaa. En mäkään. Sellainen vaniljapoika, tiedätkö? Joo. Ja mä en ole ikinä oikein ollut. No, ehkä nyt nykyisen kumppanin kanssa välillä vähän leikitty tai kuristu. Vaatii niin kuin sitä sellaista luottamusta, en mä heti voi ruveta läpsiä sua kuristaa sua. Joo, en mä tiedä. Kyllä jotkut mun kaverista on kanssa sellaisia, ne tykkää kyllä. Joo, sitä mä en ymmärrä. Että mullakin on se, että mä vaadin sellaisen tietynlaisen yhteyden, jos mä haluan yleensäkin edes tehdä mitään. Niin sitten mulla on sellaisia frendejä, että ne nylkyttää vaikka tuolla jossain tiedätkö, puiston penkillä, jos ei mitään ongelmaa. No mäkin on kyllä semmoinen, että mä oon aika eläin, mutta kyllä mä sanon, että hauska tarina tähän loppuun, että oli. Olin kaverin kanssa, hyvän ystäväni kanssa, touhultiin niin kimpassa yhtä muijaa. Oltiin tehty aika useasti tuommoisia juttuja, mutta se startti oli niin pakko. Se startti oli niin kuin ihan älytön, kun jokainen tiedät, että jotenkin pussailee tai jotenkin niin kuin lähestyy. Niin se startti oli se, että se vaan niin kuin istui perseellä sen naaman päällä. Niin kuin, siis niin kuin, Ei edes pusua aluksi. Eikö se mun miespuolinen kaveri istu sen muijan naamalle? Mä niin kuin nylkytin sitä siinä, tiedät sitä muijaa. Ja sitten se kaveri vaan tulee, niin mä liityn tähän mukaan. Ja sitten se vaan tulee ja suoraan vaan istuu sen muijan naaman päälle. Syö sen persettä vaan. Niin, että niin kuin nyt tuolet mun perset. Se aloitti sillä. Se oli, mä vaan katon sillä. Mä katon, että ei vittu. Piti aika itse miettiä kaikkea muuta, ettei vaan lörpähdä. Että se oli aika avaus kyllä. Olisi vaikka kokenut tissiä tai jotain, mutta se vaan istuu suoraan siihen ekana. Mä sanoin, että herranjumala, tolleen kun sä avaat tämän jutun. Kova äijä kyllä. No, joo, jatkuu vähän eläimiä. Joo. Mitäs teillä on ensi viikolla tulossa leveliin? Mä laittelen tämän jakson varmaan maanantaina ulos. Onko teillä tulossa ensi viikolla hyviä vieraita sinne? Joo, siis meiltä on nyt sunnuntain taas perusjakso. Sitten mä olin tänään kuvaan muutta lifestyle-video, otin Instagramista seuraaja ja se pääsi arvoin seuraaja ja se pääsi tänään shoppailemaan satasella tavaroita. Oikeesti, tämä on cool. Joo, se oli ihan hauska, oli mukava mimmi ja se osti itselleen, no sen näkee sitten siitä jaksosta. Ja okei, okay. Milloin tämä jakso tulee ulos? Se tulee varmaan keskiviikkona. Ja sit 18. päivä jo. Joo, ja sitten musavideo mennään kuvaan huomenna, uusi biisi, Porsche-biisi. Se on aika, mä oon nyt huomannut sen, että mä ennen tein sellaista kiltinpää räppiä, niin vittu ei sitä kuuntele kukaan pitää olla. Mitä törkeämpi, niin sen parempi. Eilen, kun mä julkaisin sen bagin, niin sitä on kuunneltu joku 6000 kertaa. Nyt, ja yli 100 kommenttia, ja sen räpin pitääkin olla sellaista niin kuin seksististä ja törkeätä ja sellaista, että niin kuin osattu, 6100 kertaa itse asiassa nyt kuunneltu. Että se on eniten striimattu mun biisi nyt tällä hetkellä päivässä striimannut, että se niin kuin, niin nyt mä vaan teen tuollaista törkeätä ja punchline-räppiä tuollaista, niin että siinä on sitä oikeat meininkiä. Että sitten jos jengi vetää taiteesta niin kuin herneen nenää, niin voi minkä. Nimenomaan ei se. Toi vittu mä tykkään, mitä saa taiteesta herneen nenää.
Nimenomaan. Se on vaan taidetta, se on niinku sun semmoinen, että et jos säkin oot tässä ohjelmassa, niin et sä varmaan mieti niin paljon, mitä sä sanot, niin se on vähän sama ton musan kanssa. Kyllä. Mitä tuolta tulee, niin se pistetään ulos. Mahtavaa, ja sunnuntaisin teillä on aina sit se isompi joo, tapahtuma. Joo, yleensä, että nyt meillä oli pari viihdevierasta, ja nyt tulee taas enemmän tuollaista politiikkaa ja yhteiskuntajuttuja. Että mä teen huomenna muun muassa rikosilmoituksen livessä, ja julkisen saran neuvostolla valituksen siitä toimittajasta, mutta se on hyvä, kun tämä tulee vasta keskiviikko, vai milloin sanoit, että tämä tulee, niin... Maanantaina, niin sitten se on jo tapahtunut. Okei, okay, no niin. Kullepaa sanoin tässä, että sitten tulee kyllä jymy juttu, kun se vitu hukko pilasi mun koko maineen sillä, että se kirjoitteli jotain satuja ja sitten sitä referoitiin joka lehdessä, niin kyllä kunnianloukkaus syyte pitää vähintään. Kun sä kuitenkin massamediaa teet tuollaisen artikkelin, missä valehellaan, niin se on kunnianloukkaus. Joo, kuitenkin... no joo, totta, kyllä, joo, kyllä. Mä toin ihan yhden tuohon. Aivan mahtavaa. Teillä on levelillä hyvä, eli ihmisiä laittakaa levelin channeli seurata. Käykää aina sunnuntaisin 7 katsomassa, mitä sieltä uutta aina tippuu. Siellä on aina tiukkaa settiä, aitoa tavaraa ja ei paljon mietitä. Mua voi seuraa Instagramissa. Ja... Joo, mä laitan sun Instagram tässä ruudussa. Mites muuten, te olitte kerran jäähyllä vai parikin kertaa? Ollaan oltu. Viimeksi me näytin jotain ukrainalaisia, jotain sellaisia armeijapapereita jostain niistä laboratorioista, niin bännit tuli saman. Hyvä puhe bännit mukavassa, niin kuin, että se oli niin kuin hauska. Mä just katsoin, että paljon sulla on seuraajia tuolla Instassa. 21 tonni, jätkällä on tuplasti enemmän kuin mulla. Snapchatti mulla on paras, se on 60 tonnia. Että mä oon siellä, 60 tonnia. Joo, kun mulla on se snappitähti, niin että se on aina yleensä, kun mä snappään, niin se on 40-90 000 tulee niitä näyttöjä. Että se on aika kova se snappi mulla. Nythän mä twitsailen jonkin verran. Onko teillä jonkinnäköinen Plan B tuossa teidän kanavassa? Joo, meillä on se leveli.live, mutta sehän on nyt alhaalla hetken aikaa, että siis mun pitäisi mennä vaan palvelimelle ja laittaa se uudestaan, mutta sellainen jonkun leveli.live, niin sinne tuli ennen aina meidän kaikki jaksot sen bännin aikana. Mehän vedettiin melkein 2000 live-katsoja, vaikka meillä oli bännit päällä. Oho, aika kova, huhhuh. Joo, että se kyllä oli, mulla meni hermot, mä itse koodasin sen koko sivun jossain alle viikossa. Ja oho. Silleen, että se on helppo ylläpitää ja kaikkea. Mutta sitten se on nyt jäänyt, kun ollaan taas tubessa, kun tube kuitenkin antaa meille niin kovan näkyvyyden. Kyllä. Että hyödytään sitä puolta niin pitkään, kun ne antaa teidän siellä ollaan. Ja sitten kun se lopulle. Aina kyllä me huomataan sitten, että me tehdään jotain, mistä ne ei pidä. Että kun mehän ollaan tehty sillä järkevästi, että me ollaan siirretty meidän se levelipääyritys, minkä alla se YouTube on, niin sehän on Yhdysvalloissa ihan sananvapauden puolesta. Että sitten mulla on täällä Suomessa vaan oma yritys, mutta se ei ole niinku tubenkaan tekemisissä. Sitten me aina saadaan bännit, kun me tehdään jotain, mistä amerikkalaiset ei tykkää. Et ennen kuin me oltiin siellä Yhdysvalloissa, niin vittu nämä Suomi-tuben mulkut, ne vaan shadow-bännässä koko ajan manipuloi kaikkea niinku niitä juttuja. Että Amerikassa me saadaan sen täys vapaus, mutta niinku tosiaan sä ymmärrät, että amerikkalaiset ei tykkää, että näytetään mitään ukrainalaisia sotilaspapereita, niin siitä sitten pämähti bannit heti. Ja muka vihapuheesta, mutta ei ollut kyse mistään vihapuheesta. Mutta niitä ei aina ne sensuuritsekitkään hirveän pitkälle kattele. Mäkin olen saanut kyllä aika paljon noita, Instagramissa aika paljon noita postauksia viety alas sun muuta, ihan niin kuin päättymistä jutusta, että vaan miettii, että no, ei tässä kyllä mikään ihminen tätä ainakaan tsekannut, ainakaan sellainen ihminen ollut saivot. Niin se on totta. Mutta joo, ei kai siinä sitten. Joo, hei, kiitokset siitä, että tulit vieraaksi. Kiitos. Olla yhteyksissä. Mä laittelen tästä kiinni, niin älä laittele vielä selainta suljettaa lataa hetken aikaa. Kiitokset kaikille. Ensi jaksossa meillä on sitten Ronnieniemi. Ronnieniemi on ensi jaksossa. Joten ensi kertaa kiitokset Junnulle. Laittakaa leveli seurantaa. Tervetuloa Testotimon striimeihin. Täällä meillä on hauskaa meininkiä, sekoilua, pelejä, Brasilian lomamatka-arvontoja sekä ilmaisia giveawayta ja paljon muuta. Pelkästään osallistumalla striimeihin voit voittaa itsellesi jopa pleikka vitosen tai käteistä rahaa. Kiitos kaikille striimin osallistujille. Meillä on täällä Twitchissä aivan huikea yhteisö, jonka te seuraajat olette luoneet.
Osallistu lähetyksiin, liity meidän yhteisöön seuraamalla kanavaa ja nähdään striimeissä. Sun pitää pomppaa, testot niin ylhää, ei oo muut kuin runkaa.